nyt kun Jugu on näköjään medikki, vieras on jo enkineeri, se tykkää olla enkineeri. Meillä ei ole kauheesti tuo underbarrel grenade, joten en mä silviit. Auto rifleman, sama juttu. Eli mä oon sitten ihan perus rifleman. Ehkä light AT. Meillä ei toisaalta niitäkään pali pittuka. Joku RPG, oliko se RPG 2.3 launcheri. Meillä on niitä loputtomasti. Meillä ei ole niitä raketeja pali vittuukaan. Olisiko ollut 4 kappalet. Ja kaikki muut kertalonserei joitain. Siis ihan joitain. Ei edes puolta tusinaa jo yhtäkään. Juuka siirtää kamoi pois tästä pöyrältä. Noin. Nyt täytyy vähän venaat, että tää servu telettää, mut on base. Täällä on pikkasen rakenneltu. Channel switched. Onko täällä vihut käynyt uhottelees missään kohtaa? En mä ollut täällä kuin pari minuuttia. Okei. Okay. Mitä vittu? Help me! I have fallen! And I can't get up! I have fallen, and I can't get up! Milläs mä nyt tää, ku tässä modissa ei... Sen saa karakeen siitä varmaan kyllä. Mä koitan. Toi. You son nothing. Ei oo mäkään en tarvinnut yhtään mihinkään. Et todellakaan. En. Ja sit vielä tuu. Aika äkänä toi SUV kyllä tuli 190 sillä tossa asfalttitiellä. Oho! No sitten kun miettii pakettiautollakin menee sitä samaa nopeutta melkeistään. Hatchback menee jotain 250, se on ihan järkyttävä. Saakeli me tarvitaan hatchback sporttimalli. Sportti menee vielä luimpaa. Jep. Siellä 300. Jotain semmosta joo. Varmaan joku seos missä tehdä, missä on vähän kilpailu autoilla. Ei. Mä en oo ees keskitaso se tosonen tuo rallis tai ajos. Toisaalta mä en tiedä voiko Arman ajomoottorilla ja muutenkaan sanoa. Se on mistään muusta kiinni kuin vaan siitä, että painat V-tä ja S-tä ja ehkä joskus ATD-tä. No jos sellainen tuluja, niin sitten on. Mutta jos menee sillä ikäiskin nopeutta, niin sitten ei niinkään välttämättä. Vähän riippuu kuskista. Mut... reitistä. Mut miten muuten auto ajetaan, kun niin, että sä painat sen menemään eteen tai taaksepäin ja välillä käännät sitä johonkin suuntaan? Niinhän se vaan mistä puhutaanko oikeasta elämästä vai mistä vaan pelistä. Se on kyllä tavallaan äärimmäisen hyvä pointti. Me voidaan reflektoida tätä tässä. Tai sitten me voidaan ottaa seuraava tehtävä. Siis tää peli vaan koittaa koko ajan sanoa, että toi Solnitsi Outpost olisi niinku se place. Kyllä. No kun se on
ainoa tarpeeksi lähellä oleva outposti tätä HQ:ta. Jep. Eikö se ole 4 kilsaa se tehtävä juttu? Vaihdaks sitä? Niin, no toisaalta toi Rogin outposti on lähempänä kuin Solnitsin outposti. Tai about sama mitta. No joo, on niitä, niin joo. Mut se vaan... Se suosii vaan tuota. Se on 30% chance. Meillä on vieläkin tuo resurssi tuo. Joo, näin jos sitä halun näköjä takaisin. Vielä. Pitäisikö meidän se iskee vaikka tuonne Rogin innotuksen outpostiin? Täällä vähän kieriä. Voidaan me käydä. En vastustele. En mäkään. No mennähän. Tässä sitä mennään. Joo, autoihin nousi. Joo. Otaanko me kaikki yhteen offroadiin vai tota? Joo. Otetaan. Noniin. Mahtuis vielä yksi enemmän kuin nyt toi. Jos mun matikka toimii oikein. Ajakaamme tielle, kääntykäämme vasemmalle ja sitten Kammyshavosta pohjoiseen. Right. Vai olisiko parempi, jos menisi elektroastista asti sitten sieltä nurttiin outpostilla? Voisi itseasiassa olla kyllä ehkä fiksumpaa, joo. Eli mennään Kammyshavon läpi? Joo. Joo. All right, partner. Onks tää mun terveyden muuta? Oh. Hyvä, hyvä. Tää suunnitelma, minkä Grizzly teki, ole aika toimiva. Jep, käytetään sitä. Tokan kerran kun me mentiin, niin se toimi paremmin, että me mentiin tuolla pohjoisesta. Siitä, mistä meidän piti mennä eilen. Ennen kuin te jäitte kahta tyyppiä metsästä. Me taistellaan tästä demokratian puolesta, niin tehkää päätökset sieltä takapenkille. Pohjoisesta sitten, elikkä... Kun tota... Toi siellä pohjoisen puolella on toi... Toi mäki tosta pääsee kiertämään tohon vähän sauttiin ja sit sinne sisään, niin toi se diska, mikä sen suuntaan kattoo, niin se ei pysty kääntymään tarpeeksi alas. Okei. Okay. Makes sense. Sit pääsee aika nopeasti juoksee heti siihen muurilasta. Se
ei oo koiraa tai... Piti kääntyy. Kääntyy oikein. Joo. Koiraa tai sotilaita. Noticed. Eiku... Ei siellä varmaan koiraa oo, mut tota... Jostain syystä joskus se vaan lähtee se undercover, jos mä enää outposti lähellä. Pysyy vaan samalla puolella tietä. Se oli... Kyllä mäkin olisin vähän epäileväinen meitä kohtaa, tiettäks? Mm. Mitä joku? Kyllä mäkin olisin vähän epäileväinen, jos tämmönen kööri yhtäkkiä tulis mun kämpilläni. Juu. Jotain, että oli intensiivinen. Intensiivinen tota jonkun kipon tai jonkun vastaavan lusikointi. Juu. Kuvempaa kovaa. Erman high protein vanilla pudding. No ei tää kyllä mitään hyvää kyllä ollut, mut kyllä se nyt söi. Sit juodaan päälle Bacardi Breezer Lemon et Elderflower. Harvemminpa noi korkean proteiiniset sahkat on mitään herkkuu. No tuo oli kyllä niinku ihan sille ok. Oh! Mitä se oli? Miina! Hulli ja sit punainen, ulostautukaa. Joo, piha. Jep. Okei, okay, hei, onks joku maas? Vieras. Oi, vieras on maas. Mä tuun hoitamaan. Paikatkaa mua sillä aikaa. Mä hoidan vieraan. Aiku. Tarvii paikkaa itteenikin. No vieras tullut. No jos mä hoira... Tuo. Paikkaa viedä sun vasent jalkaa ja sitten... Mä menin just hakemaan kahvia. Oikeet kättä oh. Paikkaan. Onko okay, kärjet on hoidettu? Tosi kiva kun paikkaat mua. Eiks oo okei? Okay. Mä luulin et sä oisit ollu vähän pidempään pois pelissä, mutta... Mäkin. Mahtakohan ne kuulee tulla tutkimaan nyt sen toi? Se on vähän siinä. Tässä on hei muuten joku kyltti, jossa lukee jotain hab-hab-show. Se on tää mapin. Tuo on varmaan niinku joku tiekyltti. You're golden. In severe pain, boys. Tuo se voi olla, että joku tulee tutkimaan. Tavallaan ihan hyvin sitten voitais ambushaa. Mä tiedetään olla miinakentällä. Jonkun moista. Päästäis varmaan... Mä en kyllä tiedä millä me uskataan sieltä sit tavaraa pois, kun ei siellä oo ajoneuvoja siellä outpostissa. Jep. Se on totta. Tos elektrospäin ainakin oli niinku... autoi tos tiellä. Kamyshovo voisi juosta toi... Totista. Kun se on se meidän kylä, niin siellä ei ainakaan, siellä ei ainakaan vihollisia. Kuka haluu lähteä juokseen sinne? Mä voin mennä, mut mä oon medikki. Sitten voi mennä. Mä voin mennä. Okei. Okay. Okay. No, mullakin on tässä kessi, niin mä voin sit sen hoitaa. Sä voit vieras ajas pohjoiseen sieltä kamishovosta kiertää sieltä kautta. Ai. Me voitais kiertää sitten... Tollanen reitti vaikka tuolta sit päästään siihen kiska kuolleeseen kulmaan. Okei. Okay. No. You know the way. You lead the way. I know the way. Show me the way, brother. So we can speed on this. Dishka. This is the way. Mä et tässä on niinku tommosia miinakenttiäkin. Tää oli mielenkiintoinen. Joo. Vähän ehkä sydän niinku, sillä niinku skippas biitin vaan kaks. Joo, en... Jos me saadaan viholliselle intteliin, niin niitä saattaa merkata tohon karttaan. Joo. Mut ne ei yleensä teillekin laita, se on varmaan virhe. Et yleensä ne on maastus ne miinakentä. Kyllä. Jalla kattoo yhtään jalla kattoo. Mitä? Miks sä sanoit noin? Mut ei varmaan tullut tiedä. Joku! Hitto! Oliks... Ei, mulla ei ollu klippaus päällä. Mulla oli. Vaikka sä menitkin tuolla paikkaan vaan nyt sit. Ja toi, mä tuun hyvin hitaasti. Mä katon... Ei nyt niin lähdetty. Vittu. Tyyppisiä sanoo, mä paikkaan päätä.
Joo, mä hoidan sun raaja. Täytyy kyllä sanoa, että on ehkä vähän epärealistisia miinejä. Mitä ensin... voi käydä näin? Pistä kroppaa. Ajatteko te, kun on ketään mennyt maihin siitä? Mä kävelin miinaan vaan. Et kävinyt maihin ollenkaan. En. Mä pistän sun kättees. Voi tätä aceä ja niitä miinoja. Laitaks saliinia kanssa? Joo, mä pistän saliiniikin. Et säkään sen miinan takia mennyt tajuttomaks, kun sä menit sen auton räjähtämisen takia. Niin, mut mä olin auton kyydissä. Silti. Ja tosin oikeesti kai ei mennyt tajuttomaks, vaan jaatu valinta irti. Tai jalka. Tarvitaanko me, et sienot puuttuu jalka? Mä itse otin muuten fragmenttia tosta aika helvetin hyvin paikata. Mä laitan sun käteen. Eiku, kroppaa. Niin. Soppuu pandaket iteltä ainakin kohtia. Mikäslaisessa jonossa me sitten tästä mennään? Just jonossa. Mä otan sulta pari pandaket. Aha, vai niin? Kaksi pandakeen, mulla on itellä neljä yhteensä. Joo, lyöksä mennään... muhu hei samalla toi saliini kans 500 se. Luulis kyllä, että ne kuulis meijät täältä asti, posahtelee tolle. No kyllä ne varmaan vähän valmiustilaa nostaa, mut olettaa myöskin varmaan, että loput menee kans miinakenttään. Niin. Jos täällä on enempää miinoja. Mä sanoisin, että otetaan kävely. Kävelyvauhti. Ei sillä varmaan väliä, mitä vauhtiin mennään, kunhan meillä on tarpeeksi turvaväliä toistamme väliä. Niin, että jos minä menen tästä sitten urheana ensin. Kävele kävää. Mä voin kanssa juosta pointtia, jos... No jos mä kuolen, niin sä voit olla seuraava. Avii mennä täällä. The greater good. Sillä ei reilusti turvaväliä. Ainakin ne on niinku äärimmäisen epätehokkaita. Nähtävästi. Jalkaväkimiinoja vaan joo. Mut kun meidän medikaaliasetuksetkin on aika anteeksi antavat noitten miinojen suhteen näköjään. Jep. Venit on viittinyt kauhean korkealla tai haastavana pitää, kun pelaajamäärä on ollut sitä 4-8. Nyt se olisi aina... Pelaajamäärä on kasvanut, kun ollaan vähän. Jep. Jaa, knoksi. Ajoneuvo jossain. Pantsit siellä, niin on muuten nypytetty tolla tyylikkäästi tuolta pakaroiden kohdalta. Korostaa hyvin. Mikä muoto ennen? No kyllä mun mielestä näillä modeleilla saisi se kyllä vähän paremman. Nää knoksilt puuttuu ei-saksa kokonaan. Yeah.
se vieras ainakaan voi olla. Ai nyt se menee tehdä. Se on hyvä, että medikki menee ekana. Ai mitä? Ja pois. En mäkään kuullu. Noi karttamerkit. Niin ettei voi piirtää. Eiku, et toa siis, et meidän oma sijainti ei näy, se on Antistasi joku oma ominaisuus. Niin joo. No, kyllä se lois enemmän sitä tunnelmaa. Joo, ois se kyllä. Sekin kun se näyttää vielä ketään tajuttomanakin. Joo. Se oli yllätys kyllä, kun mä huomasin se. Joo, kun mä laitoin ne pois päältä, mutta jos tässä ei ollut olemassa. Joku Jugukin eilen sanoi, että se koitti nyt laittaa ja ei pystynyt. Tai siis se ei toiminut. En mä oo siis, että mä sanoin sitä, että sieni laittaa ne pois, mutta ei ne vaan toiminut. Okei. Okay. Mä en oo koskenut tähän missufailuun mitenkään. Tai parametreja. Näyttää siihen yhden asetuksen, mut sit se ei lataa niitä, ellei se oikeesti muuta niitä. Joo. Tai ellei se löydä tolle. Vieras voi olla perille ennen meitä. No enpä tiiä. Vieras on nyt vasta tuolla kamisuvas. Herra partamies, me ollaan nyt menty tässä ylä- ja alamäkeen, mulla alkaa kunto loppua. Mulkki on puolesta minästä. Ai. Sitten me pidämme henkään fyysit saavua. Mutta tästä voidaan kohta lähteä ylämäkeen päin kapuun kuitenkin. Se voisi olla ehkä ihan juttu. Se on se diskatorni on niinku bauttiarallaa tuossa kohti. Se näkee niinku. Bauttiarallaa tommosen alueen. Mut me ollaan sen alapuolella, et se ei voi tehdä meille yhtään mitään. Toi antaa aika hyvät muuri. Muuri antaa aika hyvät suojat tän suuntaan muutenkin koko matkalta. Ja naatit vaan sit muuri yli vai? Mä en ottanut granaatteja ainakaan. Mulla on 2 fräkiä ja 2 valkoista. Nyt se sieltä se vieras tulee. Vieras pysäköi tohon mutkaan mihin mä laitoin kartasmerkkiä. Lähden siitä etelään kävelee sinne alamäkeen päin. Jatketaanko me matka? Red. Vai odotetaanko me toi vieras? Kyllä me varmaan kannattaa odottaa vierasta, saada lisää tulivoimaa. You're raid. Kun meillä on kaikilla nää karabiinerit, niin otetaan semmonen teistää rivisiä. Brits. Jaa, Averatil Arma kippas.
wind is howling. Mä oon staminan puolesta valmis. Missä sä keissi yleensä tuolla on tuolla outpostilla? Onko se siellä ihan linnakkeen keskellä vai siellä tornissa? Se on siinä. Keskellä sisäpihaa on tota yksi ainoa puu, se on sen puun juurella aina. Niin ja, okay. Ja siinä on vissi lipputolppakin aina samassa paikkaa. Joo, siinä on lipputolppa kans siinä puun, niinku tyyli puun toisella puolella, niin se on niinku järkkäin aina siinä. Ei kosketa lipputolppaa. Ei. Joo. Tulee mucho bad men. Joo, oli just sen takia hyvä, että mä viimeksi kysyin, että otetaanko se lippu. Mut siihen juu sanoi, että älä missään nimessä. Joo. Sitten mä en muista mikä kerta se oli, kun joku vahingossa vissi otti se lippu kuitenkin, niin sit tota... Sit pari minuutin päästä alkoi jo koptereit surrailemaan. Peto nimeltä Grizzly. Tää, Grizzly. Aa, niin. Voi olla, että oli Grizzly, en muista kukaan. Eikä sillä niin väliä ole. Jotkut paikat vallottuu pelkästään meidän läsnäololla, että ne ei tarvista lippua. Oliko se resurssit? Resursseissa on kans lippu. On. Sitähän me tuolla pohjoisessakin mentiin. Et, niin kun... Yes, me ei siis launas tänne peissiin. Joo, vieras on täällä ihan vielä. Joo, toi jos sä haluut toi... Tai et sä vielä spavannut sinne. Jos sä haluut, niin sä voit lähteä sieltä autolla kruisailemaan tänne päin kanssa. Jees, kuitti, niin mä varmaan teen. Se varmaan kohta teleporttaa sit sen oikeeseen HQ, kun sä et siellä vielä oo. Onhan. Siis täällä oikeassa HQ:ssa mä olen. Eiku jaa, ei tää ollu päivittynyt sun karttamerkkiä mulla vaan. Se näytti sut siellä tilapäisessä paikassa. Mulla se oli päivittynyt jo aikoiset. Uka. He knew the way. Joo, koitetaan päästä aika lähelle, joten näen sitä. Se oli mielenkiintoinen. Eka kerta varmaan ikinä, kun Arma on tolleen mulla kaatunut. Welcome to club. Joo, se on mullakin, niin ei oo kaatunut kuin varmaan yksi tai kaksi kertaa koko aikana. Rock and roll.
Meiltä tulee kirjaimellisesti joka suunnasta. Pieni vasta. Tippu. Reload. Saatana runko. Onks meistä kukka enää? Vieras listinyt jo 12. Joo. Jännästi. Joo. Me mennään putkeen. Averatti on meni kans sinne. Ja nyt se dör. Pist vaan averattiin ressiin, siellä on kettä enää. Tuttu kun näkee vihollisen, mutta ei niinku pysty ampumaan sitä, kun ei ase ammu tarpeeksi nopeasti ja eikä tarpeeksi tehokkaita luoteja. Se meni hyvin. Mä yeah. Ammuin tätä yksi tyyppiä 3 kertaa rintaan. Ei mennyt alas. Mä tiputin... Tää ampuu päähän. Joo, mä tiputin karriin lyhen tyypin laakist, mut... toinen ei tipahtanut laakista ja sen jälkeen mä en enää saanut kun ammuttu sitä. Kyllä mä pari pistoolilla. En tiedä, pitäisikö pistoolia vaan käyttää tommosilla krangia suosilla. Joo. Joo, mä mietin kans ihan sama, että kyllä se, full metalei. Joo, kyllä se pistola toho käy ihan hyvin, et voi joutua ampua hiukan enemmän, mut niinku tyyliin 3-4 laukausta, mut aika hyvin ne tippuu siitä. Mulla oli tällainen JHP käytös. JHP on hollow point. Niin on, niin on. Armorei vastaan. Kun mä sitä lueskelin, että ne olis niinku kelpais paremmin siihen. Niin, mutta ei niissä ole mitään läpäisyvoimaa. Ne levii vaan. JHP tosi tehokkaampia, mutta ne ei mee armoreista läpi niin hyvin kuin full metal jacketit. Et jos sä ammut jalkoihin tai jotain, niin siitä JHP:t joo. Mut jos sä meinaat ampua rintaan tai... Center of mass. Se on niinku erottaa minkälaisia kuteine. Onks täällä jossain joku info? Hello. Hello. Sitä I've forgotten all the controls. Nice. Let me find the beret. Hold on. You press left mouse button to shoot. Okay, right. Well, I remember that much. You can move your character with
W, A, S, and D. No niin, videopelitutoriaali. Narraattori. Eli meillä on vähän niinku tämmönen ekorundi nyt sitten tonne. Joka rundi on ekorundi meidän kanssa. Se on kyllä totta. Ai näköjään rahaa menettää kuolemisesta kanssa. Meneekö niinku tota napa vai omaa rahaa? Personal money. How do I get ammo? Go into your vest. Select the vest. And then on the right hand side. Yeah, it's just been a long time. Yes. And stupidly enough, it shows how many bullets you are carrying, not how many mags. So you have to count your clicks. But yeah, considering our track record so far, a fresh out of a long break doesn't really matter. Mä kiipesin niinku sun päälläs, mä luulen, että... You probably wanna take this armor I have. Joo, kiipesin sun päälle. It's infinite as well. And enables carrying much more. Hei, saadaan me tehtiin toi luotettavasti, koska se olisi hyvä käyttää hyödyksi kyllä sit, jos tota pystyy niinku avittaa johonkin muurin päälle tai jotain. What armor? It's the only one that's infinite there, so you can't miss it. Oh, okay. No vittu, se kiipes suoraan tän vittu bunkkerin sisälle. Alright. Okay. How do I holster my gun again? I guess I already have it holstered. Press zero. Yeah. But double-clicking control just, like, lowers it. Well, seems that zero worked. Alright. Do you have 152? Is that the radio? Yeah. Pick either your uniform, vest, or backpack, and then on the right-hand side, press the plus sign. And it's like I thought I put one on me. Hold on. It's almost at the bottom. Can you hear this on the radio? Apparently no. Okay, so go to communications. No. Uniform, vest, or backpack. And then on the right-hand side. Oh, I see. Okay. MISC items, miscellaneous items, and it is the AN/PRC 152. It's almost at the bottom. Got that. And then, what meds should I take? Do you think? Like 10 bandages, doesn't matter which kind. 2 morphine, 2 EpiPen. No, actually 1 EpiPen only. And then like 4 tourniquets. Yeah, 1 for each limb. Yeah. And of course... Oh shit, it's a cops. And of course some morphine. I got morphine. Do I need earplugs? No. No use for them. They are disabled in config. You might wanna take one or two splints, since your bones can break. Alright. Seems sensible. Yeah. We used to have bone fractures disabled, but at some point they were enabled. Not the worst problem, since the splints aren't that heavy. 152, check. Check. Good. Alright.
see. Okei, okay, yeah. Jos puhuu Noxille suoraan, niin sitten puhuu englanniksi. Nee. Niin, muistakaa sit vaan kaikki puhuu mahdollisimman paljon paskaa Knoxista. Sanotte, mainitsette Knoxin nimen, Knox Butlerin. Te ette kerro, mutta ette puhu englanniksi. Knox Butler ei koskaan tiedä. Hallo. So where are we going? We are going to the outpost to the west. It has some markings around it. What he means is that we are most likely going to die. Again? For the greater good. Yeah, for the greater good. I walked into a minefield. Well, it was weird that they had like two mines, like 100 meters apart, and that was all. So I'm remembering just ones, that's just the ones we got in flashbacks to the minefield from the Arma campaign. Oh yeah, that one. Oh yeah, the Loves of War. No, the Tuli just the default. Yeah, the first like mission. The first or second mission in the campaign. But the CSF attack Stratis. Ah. That's a really annoying one. Hard to get through that without dying. Yeah, I tried to. Yeah. For my weapons, I just took a Kar 98, a Glock, and three grenades. That's fine. That's what most of us have. Speaking of nades, I somehow don't have any in this loadout. You don't need grenades. Your hand is your grenade. So what are our rules of engagement? If it has a gun and it's shooting, if it doesn't have a red beret, it's an enemy, basically. That's why we are all wearing red. Yes. Also, if you see people running, run with them. Yeah. Especially if they are wearing a shirt that says "I'm bomb technician." If you see me running, try to keep up. There aren't many civilians around though, so. Can the AI hear us speaking? But okay. if we are in combat already, then it usually doesn't matter, but sometimes it's good to have it minimized. Oh, and of course, even if you are speaking on radio, you will speak directly, so... dude, that's like fucking common sense. Well, not for exactly. For fuck's sake! Well, the good thing is that we have a lot of getaway vehicles now parked in the same place. We probably will never get to use them all. Yeah. We have arrived. We have arrived. Thanks for driving. Yogurt, disembark. Yogurt Uber or Yogurt Express? Say what? Do I have a backpack on? Yes. Oh, okay. Never mind. Oh yeah. While I was advancing from this direction last time, there was a guy. Heavy whispering. No, that's fine. It's fine. I know we are coming. Eli tota, minä tulin vähän vasemmalta tää linnetta, niin se describes tuon puolet. Yeah, we got a flanker left. Yeah, there should be a Duska somewhere, but at least Ave is thinking it can't see us from this angle. Yeah, it can. It's over there. Oh yeah, I see it. So are we killing the people in here? Yes. Yeah, everyone with the gun. So we're buying enough time to steal a box of ammo and guns.
that's the objective. Once we have that, we can just fuck off. Alright. This is a pretty steep hill. Yeah. Okay, ooh. Rock and roll. See Andy down. Am I fucking hitting him? Jugu down. I'm patching up Jugu. Switch into clock. Vittu, suhu osu. Pask mest. No, saa telottaa näköjään. It's... Either they know how to execute now, or... Pretty hard to attack uphill. Yeah, they have all the advantage. Mut jos mennään sieltä... ylämäestä, niin ne molemmat diskot näkee sinne. How do I use the compass? Okay. Oh, okay. See, you press the K button. K is for compass. Yeah, I mean, it is called compass after all. Yeah. But if you have the Dewey, you should see the compass. In the bottom center of the screen. DUI. Yeah. Do you have like a circle in, at the bottom? No, middle? I don't. Hold on to me. Let's check. Did you leave mods unticked? What was I supposed to tick? DUI. Just tick all of them that are in the mod pack. Well, yeah, I ticked all of them that were in the mod pack. I had one left over that was called Drongo's Air Operations, which wasn't in there, and I think that was just left over. Nah, no problem. Yeah. We disabled. The UI is not in the mod pack. That's linked on the Steam Workshop. Should be. I don't have that. Fuck. So, oksattanut Dewey'n pojes, Dewey Hoodin pojes sieltä modpackista. Joku oksa kännistä taas. I can just press K. It's not a big deal. Okay. Well, in the add-on settings, there's the Dewey squad radar. I mean, that kind of thing breaks the immersion anyway, so... Well, that's like your opinion. Joku, eiks tota Dewey Hoodi ollu siinä modpackissa jossain kohtaa? Ei. Modipackissa on ainoastaan nää niinku pakolliset. Ai mä luulin, että se on laitettu siihen, kun... Mä en muista kuka oli sen ladannut, vaikka niinku mä en ollu starannut siitä edes.
Siinä oli jotain niitä erikoisia monta eri tyyppistä modi juttua siinä modilistassa. Toisessa niistä oli ja toisessa ei. Todennäköisesti. Even Grizzly is missing the A6. Kaikelta vittu puuttuu se. How do I see like the medical options and stuff for myself? H. Press and hold. Or Windows key and alt. No, not alt. Miks control. Miksei HA vaan mun omia medikaaleja? Tai kun ei oo. Control Windows joissa. Oh, okay, I see it now. Joo, siis se Tronco Air Ops, niin se oli se, mikä pakotti H:n itselleen, niin sen joutui vaihtaa niinku tolle medikaalille. Ei, mulla ei aukea se. Ai mitä? Mulla aukee vaan muitten medikaali. Onks sulla Winlock päällä? Control. Mikä on Winlock? Control. Katsun... Toi. Siis tarkoitatko sä niinku medical menu vai? Niinku siis mitä näistä kukista jotain vai? En mä, siis Control H. Ei siis interactive, mutta jos mä painan H-ta, niin mitään ei aukee. Control H. Ei aukee. No ei sitten. Hello. Sit se on sulla pintattu eri. Ei kun siis kyllä H-n painaminen avaa kaikilta muilta sen, mutta ei mulla itseltäni. Oh shit, I've hurt myself. Nice. Don't worry, we have practice. A magic box over there. You can use that. To or fix you yourself. Practice your medical skills. Miksei tää nyt avaa? Mitä vittua? En mä voi medikoida itseäni, jos mä saan sitä auki. Pitää katsoa tota self interaction menua. Ha. Vittu mun medikoida, no ei muuta. Ai, ei mulla toimi se self interactikään näköjään. Okei, sitten sä rekonnektaat. Mulla ei toimi mikään itse interaktaus. Sitten siis sä rekonnektaat. Mulla se aiheutti toi Winlocki. Odotas toi... Winlocki? Misäs toi on? Se on toi FN-näppäin muistaakseni, mikä on oikee kontrolli. What? Vieressä, taisin huudella. FN on pelkästään läppäreissä. No, kyllä mulla on FN tässä, mut niinku mitä? Niinku hetkinen, ei se tee mitään. No siis FN on tarkoitettukin, että sillä käytetään tiettyjä shortcutteja, jotka on siihen läppäriin spesifi. Missä se mahtoo olla. Mulla ainakin välillä menee toi Windows key lukitus välillä päälle, et sitä ei voi käyttää niinku ohjelmia kans. Mä oon koskaan kuullutkaan tommosesta. Se on ilmeisesti niinku tämmönen pelinäppäimistöjen ongelma enemmänkin. Tää mulla on erikseen tuolla toi namiskuukkeli, joo. Niin saattaa olla, ettei pelin aikana toi Windows menu poppaa ylös. Juurikin tätä varten. Se ei tarvitse kylläkään toimia armassa ainakaan mulla. Tosi se varmaan riippuu vähän, että miten laittanut tuo armaa. Joo. Yes. So I think we managed to get a couple of them, like five or so, so should be... The scoreboard said I killed two, I think that's what it said, so... Yeah. Yeah, I got one, but two. And I got zero. Oh. I just crouched beside a tree and I kept missing shots, or at least I think I hit, but like they have armor, so yeah, they have very similar armor to ours, so yeah, it's no wonder. No, so aika identtinen. We are wearing their armor. Yeah. We took them off. Yeah, that's the point. I wanna be fashionable. Ja vähemmän läskiä kuin normaalisti. Yeah, because I'm already a little bit chubby. Yeah, I remember that last time Vieras had 12, so we indeed have killed 5 or 6 guys after... I killed 4 dudes with my pistol. Yeah. So they should have far less people now. But they probably still have quite a few. How about we just take a car and ram it into the front entrance and then disembark? That
Could be interesting. There's a small, two small problems. They're in towers. I think they get the message. Yeah, it has something to do with... Disco. Well, yeah, Disco yeah, field. Yeah. Do they have any static MCs up front? No. Okay, that might work. The road behind the outpost, where does that lead? Oh, we failed. Nah, that wasn't it. What road? The southern, like, southern yeah, road. directed to the west. It leads to death. I see. So far, only valuable tactic that I've seen working there has been the one with Grizzly. Mm-hmm. Moving from the south. Varavarin. Kai tehdään se sitten. Mä kyllä ehkä menisin vähän tätä rinnettäkin kuitenkin, koska se diska näkee tänne niinku huipulle. Tai harjanteella. Toistaaks meidän ongelma on ollut vaan nuo tuon jalkaväki, mikä siinä ympäristössä on ollut. Ei varsinaisesti sit diskat. Well, if the diskas are our main problem, just one guy could take a real weapon and a scope and just kill the guys on the towers. Not me. Polttilukko on oikea ase. Pitää vaan osaa käyttää sitä kunnolla. You mean real weapon? This is a real weapon. Indeed. You. Pick up a wheel gun. Pick up a wheel gun. Well, we do have 6 SVDs, but not much ammo for it. Also, we don't have a car. Yet. We do have a few. We have a garage inside this box. It's bigger on the inside. Amazing. All aboard. I see you have a good taste in clothing, at least. Oh, yes, of course. We are breaking the Geneva law! Who we're the fuck cares? We're not soldiers nor signatories. Yeah, yes. so it doesn't... so it doesn't count. That was a... Is it just me, or did the ambulance go by at, like, warp speed? Ammo has pretty high pinky. Yeah, his connection could be better. Well, at least Jugu is medikki. Yeah, and gladly, most of time Sieni's connection doesn't hurt the driving or anything, unless you are driving behind him. That's why I'm keeping this distance. Yeah. Yeah, at least in real life, if the guys at the outpost see a fucking ambulance coming up with sirens on, they are like, what the fuck is that doing here? Did someone call an ambulance or something? Hello, pizza delivery. That would be like, hey motherfucker, suck my shit. Like, double bamboozled. Yeah. What? Whoa! What was that? Was it me? Maybe careful. Did Sandy crash the ambulance? Is that what that was? Mm-hmm, basically. And also, it was civilian. No, that was a civilian. Shots fired. I didn't hear anything. You're right. Undercover, I guess. Oh, yeah.
näin, mitä ihmettä? Ne oli ajanut tuon offroadin niinku johonkin pojaan, kun mä ajoin sieltä pois äsken, kun mä katsoin. He said someone had driven the car off-road from there. Nyt vois muistaa käyttää sitä pistoolia vaan. Vittu, meidän piti mennä sieltä etelästä, satana. Ei kun no joo, täältä me käytännössä oltais jouduttu ajan muutenkin. Kyllä vain. Halutaanko me ajaa tosta outpostin ohi sinne eteläpuolella vai juostaanko me tästä sinne? What the fuck? Hello there. Hyvä kysymys. Hi. Niin. Mitä Chrissi sanoo? Mennäänkö me tästä, juostaanko me tässä sen etelään vai ajetaanko me tuon outpostin ohi? Kyllä me viimeksi ajettiin sinne. Niin. En mä tiedä. Pienempi riski se on jäädä partiolle, että jos siellä niitä on. Mut en mä tiedä, ihan sama, voidaan me kävelläkin ihan vaan huvia urheilun vuoksi. Ajanut offroadin ojaa, mitä helvettiä. Niin, mä katsoin karttaa, niin tää ajatte tuolta jostain niinku ojasta pihalle siellä, takaset tielle. Risti vaan täytyy itse navigoida, kukaan muu ei tehdä. No miksei kukaan muu ikinä navigoi? Miksi se kuskille jätetä? Me ollaan tyhmiä. Siksi kukaan ei koskaan navigoida. Aina kun mä hyppään kakkospaikalle, niin kyllä mä rupean huutelemaan, että mistä käännetään mihinkään. Tos ollaan Noksi, joka oli kakkospaikalla tällä kertaa. No, ei se tarvi. Rock and roll! Up front, uphill. Got one. Joo, näillä on oikee saatana smoke-fetissi. Sieni, never mind, wait a minute. Yeah, sieni. En oo mas. Never mind. Joo. Is that it? We should start pushing. Agree. Got one. Kuka siellä juoksee yksinään eteen? Vitu vieras. Otti edetä. Edettiin. Onks kaikki ok? Rautteissa. Joo, okei, Nox. Joo. One less.
Fuck! Get to the left, move to the left. Out of discus, line of sight. Move to the south. Downhill. Vittu! Au! Sieni maas. Joo, saat se. Sieni maas, mä hoira. Mihin päin tarvitaan medikkiä? Ootas. North, north, east, täällä puun alla tuo sieni. Mä olen se jo melkein paikan. Pulssi. Eipä tietenkään CPR. Is that Duska simply firing for lulz or... Pulssi. Okei, okay, normi. Okei, okay, sienellä on pulssi ja paikattu. Mä lähden kantaa sitä. Laser designator, jumalauta. Sieni herre. Mihin sä oot oikein vielä? Missä kaikki muuta? Ne on tuolta päin. South west. Joku on maassa. Is anyone still alive? Yep. Yep. Mikrodakri. I think I killed Jugu by accident. Ah. What's with this guy? Wait a minute. Joo, tää oli meikäläissi. Is he dead right here? I think he's dead.
Yeah, since his name is in gray, he's dead. But you... Oh shit, I killed the commander. Since the cover, cover, just this time worrying about the dead guy, more time covering. Yeah. The settings have changed, so ei sitä tarvi nyt keskustella, ota sieltä Jugulta saliinia ja laita tähän vieraaseen. Okay. Ah. I think I'm fine though. I don't think I'm anywhere. Yep. It's just... okay, Jugu and Grizzly are coming in a Dishka UAZ. So they'll be fucking shit up when they get here. Let's just wait for Vieras to be revived. It's not advanced too far. Hold this position. Lest we get shot. Okay, Vieras on eka tonni. Mä pistän toisensa. So a pistol might be better at these ranges. Yeah, and besides it faster fire rate. I killed one guy with my pistol. Yeah. These pistols are straight up like better. So all the car has is range. Do these guys have any AKs? Yeah, one of the guys has. These guys only have a box. Okay, Vieras awake. Not any of ours, but this dude. Ooh, this guy is a mine guy, or explosives. Satan morfinia saanut. I'm taking some Glock magazines from one of our dead friends. Yeah, they aren't needing them. I have one grenade left. You guys okay to push on? Yeah. Okay, let's go. Oh shit. On top of the tower? Got one from the wall. Well, was it Grizzly got shot? Watch it, on top of the tower. Good work. Ow. Motherfucker. Missä se on? En tiedä. Ei oo muurin päällä ainakaan. Ei niin. Ah.
sienimaassa. Why can I not use my morphine? It can only be used on the lib. Oh, selässä. Joo, selässä ampuu. Suoraan siihen alamäessä, kuusien välissä. Mä hyppään ulos. Joo. Lähetä fragmenttia. Tällä Grizzly sinne. Mä katon koko ajan. Mä meen jeesaa näitä poikia. Joo, joo. Sekunnassa toinen kaveri. Kuka tulee tosta oikealta? Toinen. Mitä sä hoidat? Mä pistän rauttisku asiin. Ripas. Oli loistavaa. Ei, tässä on kaksi miestä. Mulla kannu vaihtuu nurkalla. Yksi jäi. TPR-raja vaan. Yksi on vielä se oikeammalla. I think I am all banished right now. Okei. Okay. Mulla oli käsit tyhjänä. Hei, kuskatkaa siellä Uatsille joku hakemaan auto sit kun rautussa paikattu. No voit tätä mun puolesta nytkin mennä jo hakemaan. Mä meen. Mä jään tähän. Ai niin, mut mä tarjoan kuka kajaa sen toisen auton. Nox. Yeah. Get on the UAZ, go get a truck. Yeah, we'll get another car. Wake up, wake up, motherfucker! Motherfuck! That was kinda aggressive. Vieras, missä on vieras? Mennään sit clearaan tätä compoundia sitten, kun loput. Onks joku kesken? Searching for intel. Okei, sit kestää. Taitteks te clearattua sen, kannattaaks juosta takaisin? Me clearataan tää justiin loppuun nytten, niin... CDF attackis ihminen... Intel. Mitä orange, like, what? Orange car? AK-103 olisi kivoja. Mulla on yksi sama. Loading the guys from the, like, on the hill that we've killed on the way. I don't own the DLC for the orange van. Just take an off-road. Flatbed. Mitä tässä yks? Ala tuomaan sitä watchia tänne, voidaan alkaa lastaa sinne näitä randomal aseet kanssa. Voi clear päältä noita ruumiita kanssa. I'm just driving up to the castle. Yeah, just drive in through the, like, archway we were in. Just like driving at home. Yes. For you Americans with your lavish houses, goddammit. Same amount of guns. What the fuck was that? Joku. Okay, driving. Drive to the box next to that. Yeah, I had to practice with motherfucker over here. Yes. Not into it. I was in my way. Okay. Start
Nox, start stealing guns from bodies and load them into the back of the truck, like into the truck's inventory. May I? Interaction to drag it or carry it and then just move it over the rail. The interaction spot should be somewhere where the handguns are. Or the hand bridge. Drag. Use carry, not. Use carry, not drag. Oh, that works. Well, okay. They sometimes bug out. Rautissa ei sun tarvi ottaa niitä uniformia. Ah, okei, no. Ei me tehdä niillä mitään. AK-103 from up there. Okei, no. Siis tulee vaan sitten sitä turhaa niitä radioita ja mitä kaikkea semmoista, mitä me ei... Better get them AK-3s. Nee. 103s. Okei, nyt. I go to the other cars. You press Control and R. Thank you. Paratroop attack! Bounce, yo! Joo, yläpuolella laskuvarjo, nyt aika lähtee. Mulla ei oo radioa, mutta nyt enää. I'm coming up to get in the truck. You don't all fit in the watch. I'll go get the rest of you. This one's... We don't have a gun to put in. Can't fit any more people on this, but just run down to the other cars. Oh, it won't fit in the truck. Oh well, I'll just carry it. Yeah, okay. Okay. Got an AK-103 with a grenade launcher. Yeah, that's always useful.
tosta joku auto. Joo. Saadaan niitä talteen, kun saa pystytä. I'm taking the orange van along with the sieni. Hyvää kuin mikä. Niin joo, mulla on mikrodakri. Kyllä. Okei, good. Miten oikeesti tämmönen paku voi mennä näin lujaa? Vittu, mä en lykält. Kolme niin pari vektoria. Lisää droneja. Mä löysin mikrodakri. Ei mitään hyvää. Kyllä mä 14 sit ihan hyviä. No niin joo. Pari teller minee. Siis 6 kappaletta PGO 7V2 on kyllä. Mun mielestä niitä oli jo valmiiksi aika paljon, niin kohta meillä on akokit. I broke the car. Good work. Tekee hitter rock. Tää on kiveä varmaan. Agnoksi. Mites paljon AK103, 23, me tarvitaan 2 vielä. Onks jollain kädessä? Mulla on tässä AK-S... Joo, 74. Joo, 74. Ehkä niillä kahdella muulla saattais olla, toivottavasti. Mun mielestä Gnoxilla oli kannassa, ehkä. Jukulla varmaan. En tiedä, Jukukin saattanut napata toivottavasti. Mikä toi punainen merkintä tuolla? Onko siellä jotain vaarallista? Miinoja. Miinoja. Joo, siellä on miinäkin. Mä ajettiin yhteen ja sit mä kävelin toiseen. Nonni. Meillä on pimeänä, kun näet saatavilla. Tuo venäläinen. Se on parempi kuin ei mitään. Ei se mitään. Nonni. Box. What the fuck you do? I brought the car! With me! Jugu, you're banned from towing vehicles! Oliko siinä mitään tärkeetä kyydissä? I'm dying. Like, actually, I'm very badly injured. You wanna know what's even funnier? This isn't the first time he's done this. The first one was a
Minulla oli mielessä. Ai niin se vitu. Ai, fuck! Secondary detonation. Hey, I'm only half to blame. Other half is Knox, because he broke the car. No, meillä on 4 mine detectoria. Look, that rock was barely visible. I couldn't see it. It's not my fault. Well, I mean, it is, but only a little bit. Can you turn off that siren? I mean, not to break it to you, but I'm quite sure that that smoke is visible to Solnichi. Nah. It's fine. Okay, so I have this AK with the grenade launcher. How do I give it to the... Put in the arsenal. Just go load your... Use your loadout in the arsenal. It'll throw the extra stuff in there. We're missing only like 2 AK-103s, so we have unlimited of them. Super pokers. Pokers. Sitä 2 puuttuu, saatana. Mut meillä ei oo siihen paljon patee. Miten vitussa? No, sit kun me saadaan ne loputtomiksi, niin ne parikki tulee loputtomiksi. Ai, no sitten. Hienoa. Eikä ei muutko sit vaan. No onhan tossa, tossa loputtomia AKM-74N231. I just want to say that it was not our fault that we blew up the It's fine, it's just a car. The car. Just off-road, we can like get those like 20 in a couple of minutes if we want. It costs $200. Very well, cheap. No, that's $200 from your pay. Well, I have 142 euros currently. Dang. You can pay it in installments. Pay it in blood. That too. I was after it had been towed up, I was sitting in the back of the truck, like bandaging up my shit. Anyone else for going to the Tulka? For city supplies? Okay. Sir. Yes. Should like the other half go rescue the evacs or something? Like split up, like they're like super easy job, so just get a couple on the supplies and rest on the rescue. Okay. We can probably take the van because Knox can't access it because of the DLCs. No, I can get in it. I just can't drive it. I don't. Oh, that's true. Yeah. Yeah. Like I have the watermark, but otherwise I'm good. I can't get in for some reason. Maybe like face passengers. The back doors. Yeah. Open the doors. No, nothing. AC menu ei toimi. I cannot get in. What the fuck? Let me in! Let me in! Get out, let's put it in garage and take it out again, maybe that fixes it. Or maybe this one just doesn't have passenger slots in it. That could be possible. It should have. It's not automatic. There we go. No, okay, never mind. No, it no work. It but might still can't access it. It might take multiple attempts. Just get on top. Easy. This isn't India. Would that actually work? No, it doesn't. You will slide off. Right. I'll just take another card. Oh, okay. Boring. Wait, don't run me over. Nah. Okay, let's go. We can easily get another car from the village or something. Yeah. Se paljon meillä on aikaa. Eli on kyllä ihan hirveästi, se loppuu ihan pari minuutin päästä, niin vittu. 4 minuutin päästä. Ei me heitä millään sinne. There's no time on the mission, so... What is our current mission? Me ei kerätä sinne, eli me ei tulla. The missions are visible on the map screen when you... Touch. Yeah, tasks. Button. And it has like a... Oh, so we're helping refugees? Best by date. We're not, cause... Yeah, it has like a deadline. Yeah. Deadline, yeah. But... Okay, so we're doing...
Oh, okay, so we have no task at the moment. We do have the city supplies, but those guys are already taking it. Yeah, yeah, and it's super easy, so they don't really need a help up. Sorry, sanoin väärin, siis juu, refuutsi ei kerätä, mut city supply keritään. Noni. Hello. Well, that's nice. Oh, no, se on siellä, missä me oltiin, ja nyt lähdetään sinne. No hop hop sitten. Yeah. Teillä on 50 sekuntia aikaa, ehtii paikalla. En minä pölli toi ammuseekka, mikä on tuolla, missä me justiin käytiinkin. No, can we steal that truck? Meekin tullaan sit sinne päin. Yeah, it's an option to steal it, and we get like tons of good shit from that, like high tier weapons and all that good stuff. Well, I'll let one of you guys drive it back. Well, the Tovin, it's kind of finicky, since it's a hack, essentially. So it's no wonder if the Toad thing blows up on first contact. Well, when I crashed the SCV, that was just my own fault. I just didn't see a rock that was in the floor. I think I also crashed into one, but gladly it didn't destroy it. There's a car. Kyllä mä nyt en nää, mä olin kääntymässä. I mean... You insult my driving ability! What's this guy's problem? Fucking Wang, always. So many empty cars here. Yeah. Ripe for the taking. So, how did you like that outpost assault? It was pretty cool. I did kill Jugu though, which was unfortunate, but... You gotta kill me too. Oh, did I? I'm sorry. Yeah, it just read on the right corner that you were injured by Knox, and I was like, okay, cool. I apologize. No sweat. Maybe I should just, like, get rid of these grenades. Nah. Keep them. Actually, aren't we like Vietnamese? Aren't we like using Vietnamese threats at this point? Like just throwing people at the enemy until they run out? Basically. Oh, that was a patrol. No, that was... No, that was Jugu. Yeah. You hear? Oh! That's the sound of hard bass. No, like the truck is like... Yep. Goodbye, losers. Toi oli semi-helppo, mutta ehkä mä nyt en kommentoi siihen mitään. Pot. Ajetaanko me tähän vai ajetaanko vaan? Ajetaan vaan siihen. Okei. Okay. Jo tossa tiellä, niin... Jump out and open fire. Mä voin hyppää vaan vittu jättää se auto. Aina vaan pitää kääntyä. Pitää kääntyä, kun tuonne miinat. Ja voi vaan ajaa suoraan, ellei se on sitten... Tää varmaan tänne päin muutenkin. No sit se on hyvä. Kumman puolella sä istut? Mä oon oikealla. Silloin niin väliin. Mä ajan sieltä takaa sillä et... Red truck gang is the coolest. We're in a blue one though. It's a red for me. Red. Enemies. Red. Koira. It's fine. It's all guys. So. Are we getting up? Oh shit! Me rupesin muita, ei meitä. Yks lyst! No nyt vähän on niitä. Hypäkkää joku hakee se auto. Mä kannan noita AK-ot noita sit samalla jos niillä olis niitä. Is that a dead dog? Yeah. Kaks mais. Don't stop driving. Linnast ampuu. Lähel. Two guys are down. Hold on, I'm bleeding. Oh, okay. Kaks antautunutta.
Okay, so if I smoke hours, we can go carry them. You are fine. Are you ready? There's nothing to worry about. Let me inject morphine. Kuka on maassa missä? Sieni ja... Alright, what's the plan? Even Jugu is down. Shoot! Okei, okay, tästä pää. I don't see anyone. Okei. Go get our guys from the smoke. Vittu, en näe. If he doesn't have a gun, doesn't shoot him. It's not nice. On jumalauta. Stop now, Reklain. Pistä alas. Pulssi. Okei, strong. Herätys. Ajoneuvo on nouse. Hyi saatana. Ei noustakaan. Onks joku perässä päin? Knox. He's dead? It said he lost a fatal amount of blood. No, that's not good enough. He's dead, let's go. I think my legs are broken. Yeah, I can't get in the truck. Try again. Okay, try ace interaction. Reloading! Get the fuck in! Keep trying if you fucking do! I can't get in! try the police car there, it's back there somewhere. Yep, get in the police car. Okay, we'll take the police car. Pois tieltä. Alright, you drive. Okay. Hey! Oh. Well. Try the passenger side. Alright, I'm in. Go. Okay, good. That was awkward. Yeah. Can you patch yourself? Yeah, I'm working on it. Okay, good. Rauta and Nox, did you accidentally unload the patient from the red car? I died. The patient called Sienihemmo. I died and fell out of the car. Oh. It was not my fault this time. Oh. I think oh. Someone just oh, moved the seat and yeah, that was my fault. Is the truck broken? Did you inspect the truck? Nah, this truck is fine. Your arm seems to be badly injured. Yeah, no problem. I'm bleeding again. No wonder from that. Okay, let's see. Saatiin pölyttyneen taakoon. Okei. Sain. Okay, this should be straightforward. Ainakin yks. It just don't have a high FPS. Do you wanna risk taking that ambulance? I can try. Okay. Yeah. I'll drive behind you. Whoa. Oh, fuck, fuck. No, it's locked, I can't get in. It's locked? I'm not allowed to use it. Oh yeah, I fucking forgot. Go. Yeah. Holy motherfucker! Run! Heavy contact. I'm bleeding. Yeah.
It's a fucking wonder they didn't get you there. Okay, what? Oh, yeah. Move. How are we not dead? good question. I seriously hope that ain't a bomber or a paratrooper. So, how did you end up coming in? Like, the mission or like to Arma in general? To the server. Just today. Okay. Well, today, Sanyamo mentioned to me earlier that they were running Antistasi. And I had done a little bit of that before a while ago. I said I was interested. And so he said, oh, okay, well, we're doing that now. So I just got on. Oh, okay. Yeah, this is my third session of the mod ever. What the mod? Why the fuck is this truck blocking the fucking way? Just a sec. Yeah. Should we take both trucks back? Nah, I'm just moving it out of the fucking way. It's blocking the fucking road. Wait a minute. Right. We already had the orange van in the garage, so that ain't it. Yeah, let's get back to base. Well, this mod ain't nearly as bad as Soviet Wampol's videos made it look like, but I guess it also depends on the map. I think what might have happened there is I got out of the car and I aggroed the enemies because I didn't remember that that would happen. Yeah, I didn't expect them to be camping that ambulance like that. I guess it was just stupid luck. Oh well, shit happens. Yeah, shit happens, and we do have plenty of money, so... And though... And those cars don't cost much, so... I don't know how we are alive. we were fucking ambushed at the fucking ambulance. Oh man, there was a money convoy from Balota to Chernarusk. yeah, already left. Oh, okay. Probably better to take this night vision, since we have infinite of them now. Okay. Painoa se nyt. Heikon puhetta. Ei se nyt painaa kuin varmaan 150 grammaa, jos sitä... 150 grammaa liikaa. Jep. Eli turhaa painoa. No, joo, tää näkee ihan hyvin. Ei sieltä saanut mitään tehtäviä. Eikö jaa, et sä olet menossa? Meni tänne. So we're missing one AK. Yeah, sadly. Oh. Let's ride into Electro, seek out the closest patrol and just steal their shit. Just a two-man patrol. Hoorah! Sounds like a plan. Ambushy. Ambushy. Ambushy.
äijillu kiväärit selässä. Oh, stop kicking me out of the truck, you bitch. That truck I go to like ride in the back and it just doesn't allow me to get in. It's anti-American truck. Should we put the paraho? Yeah. Yeah. Oh, it says I cannot board other player vehicle if I'm not in the same group. Mm. Onko se serve memberi? Ei oo. Oh, I'm not in your group. Apparently. Yeah. Looks like so. Well, it does say Knox is in the group, so what the None fuck? None of us. Press U. Oh, CNA is an alpha and everyone else is not. I just made it. I just made the alpha group. None of us were in the group before. Oh. So, do we join alpha? Yes. Alright. Oh, we failed. Greater good. Jos metsä on muut mennä nyt, niin takuulla kännelet. Saatanaan kännisika. Tossa on off-roadi. I did not turn that car on. Yeah, it's an automatic feature. You did not join the group. I thought I did. He's in the ganky. I am in the group. Why am I orange? Yeah, I'm orange. It must be that, just yourself. That means okay, that's yeah. You. That's I am totally in the group. Yeah, you are. Okay, well, not on my screen. Mä menen tupakalle ja mä hyppään tänne perälle. Katon Livonia laina. Mäkin voisin pitää pikku pareikin, mutta käykää mettästä taas jollain niitä kahden miehen partioita ja pöllikää niiltä vaan, jos niillä on AK:t. 103. Ooh, it says we can't be undercover if we have NVGs, so should we ditch these ones we have? Well... Oh, don't... Yeah, we don't need NVGs. Besides, we don't need to be undercover right now, and you can throw them into the car. Jos te menette elektroon, ja niinku, ette te sinne mitään mähisemme, kun te vaan katsotte, jos sieltä löytyy partio, millä on 103, niin sit hyökkäätte. Mut ei... Yhdestä kolmosen takia for the motherland. Mä menen pitää breikin, niin lähtekää te vaan kruisailemaan sen. Tossa toisessa auto sinne kuskin kukaan. No niin, let's go. So what is the plan? Just jump the first guys we see? Yeah, who has an AK? Can we just hit them with the truck? Sure. Oh shit! Oh, okay, never mind. I thought I was jumping out of the truck. Gotta keep an eye out for dogs. They'll sniff us out in a minute.
Oh, I see guys ahead. Onks sulla AK? Ei sulla SVD. Siinä SVD guy up front. We are near the military checkpoint or base. They're coming toward us. Should we? No, we're fine. If they don't have, if it's not a dog, they cannot like spot us. Should we kill them? Nah, kind of risky. They don't have anything we need. There's a guy behind him. It's another guy at the train station. He has a sniper, like M40 or something. Do these guys just not care that I'm pointing a gun at them? Is that some undercover? Yeah, no, they don't give a shit. Yeah, the amendment, motherfucker. Yeah, this is a civilian car, so we are automatically undercover while inside. And they simply don't give a shit. Onks tässä jossain siis joku checkpointti? Eikö hän ollu 103 vai? Ei. Dragunov. We can totally have killed those guys. Dragunov ja AKMN. Koira edessä. Huono idea. Se katos. Harry Potter in bad nokkahuilu. There's some guys like in the construct area I can see, but I don't quite see what weapons they have. The constructi site. Missä se on? Mitäs vähän kiertäs jostain tuolta sivusta. Are we killing these guys? Nah. Wait, there's a new guy with them. He has an AK. But onks it not KL? It doesn't count, it's a different gun, so... It's AKMN. AKMN. Police. Oh, dog on the right! Careful. Yeah, keep going. Yeah, it's not moving right now, but it will, probably. Oh, sorry. We're going just the way I thought I would go. Sillä oli GL siinä yhdessä 103. No. Äsken. Niin. Oliko? Aa. Se oli puinen. Käännän nopea. Koirapartio menee. Mm-hmm. Koirapartio tulee tänne. Se on tossa joo. Ei vittu, tuleeko se tänne oikeesti? Joo, tulee. Voi vittu. Yeah, the dog is moving with them, so... Meillä onko tossa tie heti? On. Jolo. Easy. Is that a four-wheeler? Yeah. Also, Sieni told me it's not a civilian vehicle. Yeah, it's not. It's a... You won't go undercover with it. Yeah, that really sucks. Patrol! No, perimies. Sielläkin on vittu 7-4. Suora meidän vasemmalla checkpointti. Is he checking us? Nah. It's just what is he doing? Nah. They have a preset patrol route, so he's simply following it and... Hetkinen, oletko se oikealla? Oletko se oikealla? And we were in his way. Yeah. Siis sanoit sä, missä se oli se? Takana risteyksessä vasemmalla. Ai okei, edessä siis ei mitään, no mennään sinne. Siinä on katsottu checkpointti kanssa. Ei me voida mennä tänne päin joo. Duska.
Mulla on vähän semmonen kutina, että näille jostain kolmosia vaan noita AK-74-osia. Joo. Tai AKMN, niin. Pieni AKMN. Seuraavasti sitten kutsui kello myös. AK-74N. Joo, tuolla. Ehkä tässä vieläkin ne koiramiehet. Ei näy. Nää koiria. Sä oot vaan rippeen, auto menee eteenpäin. Sä katot taaksepäin. En oo suke. Mitäs noilla on? Tuossa on taas yks sniperi. Koira. Does that guy have a nick hay? I think he has a nick hay. It's a front kind. Oh shit. Yeah. Kind of. Yeah. Dead. Don't run him over. Not suspicious at all. Nah. Well, actually, yeah, we can run them over and they still probably don't care since we are undercover, but they might take it. They will care. Yeah, they might get upset. Yeah. Katson 74. Mennäs kurka taas vähän. Joo, se on sellaista kolmonen. Mennään, sitten, antaa se. Sit se mikä meni palosaan pihalle, niin silläkin oli. Oh. Undercover off. Oh shit. Patrol front. Up ahead. Are we shooting? Joo, jos vaan on. Back up. Got one front. Pakki, no niin. Sain. Häivytä. Go. Onks se 103, kyllä sen pitäis olla. Ootas. Katot rauttis nopee. Joo, on tää 103. Nice. Joo, tässä muscle break, mikä tää on. Joo, laseri ja sitten, onko tää night visioni? Tai night scope, mikä tää on? Ei oo. Ihan pe... Oh, get fucked. Kind of bad place to lay down. Joo, me tullaan täältä. Yes, hyvä. We clean, boys. We clean. Did we get the AK? Yeah, we did. Yeah, I got it. Nice. Now we don't have to use these bolt action rifles anymore. I'm glad my last shot with the bolt action rifle was a headshot. Yeah. Nice. Buggers. Okay, I can throw. We showed them not to fuck with us. We'll take them AKs. Yeah. Yeah, we're the best. We don't fuck around. No one's ever going to bring us down. Although I do wish it was the GL version, but even without it's still good enough. I don't quite like the GLs. Not my kind of thing. Me either, like, I like using it, but my accuracy is very bad. Since my distance estimation, it's horseshit. Ei! Tää vittua. Oh, that was loud, holy shit. Sitten AK-laatikko. I need a weapon. We all do. You managed to actually take one AK? Yeah. 103 non-TL. Okay. Se sitten vaan päivittyy sitten vielä. Yeah, we have to wait a little. No, we gotta stay at the arsenal till we get them. Nobody touched the 103 before it updates. I can already taste it in my hands. No touchy. All hail the mighty arsenal. Maybe he requires
A blood sacrifice. Conveniently, there's Sieno, Sieni. I put Sieni. Sitting there AFK. Yeah, it does read 25, but it doesn't read infinite, so... I think it needs a sacrifice. The greater good. Which, we could just overdose him, right? That'd be funny. No. We have that. Can we run him over? That's boring. Because we shouldn't, like, take any shots, because at our last base, we executed Jugu. And, like, they came a whole brigade of airborne fucking CCs and fucking people and killed our leader. Yeah, I was undercover all along. Come on! Nice underpants. Lysli vähän tuulettaa. No I'm not. Märät vaatteet pois. Yeah you are. No I'm not. You're feeling the breeze. I have my cool sweater and shit on. What do you mean? No, you have no clothes on. Pikkuafki. Oh, there you go. Come on! Update, you fucking bitch. Can already smell it. Mitä sä haistat? AK-103. That's actually AK. That's actually a crazy fucking gun. It can shoot like over 8 or 7,000 rounds until it can't shoot anymore, or probably still can. But it's like super fucking busted. Well, I don't think we're gonna live nearly that long. Who knows? The AK will last longer than we do. Yeah. Miten usein se persistent save oliko? Mä just perin sen mun mielestä. Mut oliko se itsellesi vai muille? En mä tiedä. Olisi enää mitään. Your current game. Personal stat save down. Pitääkö sen komentajan sitten seivaa, niin... I'm gonna be so fucking happy when meillä I can 20, use this. Meillä on 25 saa. Joo, now. Noniin. Noniin, saatana. Mine. Oh, it's glorious. Me ei varmaan tähtäimin voida, ei. No. Me tarvitaan 4 tähtäintä, tota yhtä tyyppiä enää. PKS. Glorious. Niitä hyviä tähtäimiä. I mean, we don't need any sights. We have iron sights already. What are you guys talking about? Suisestas. Oh, what about him? Hieno mies. That he was. A glorious leader. Of the people, for the people. What is the pursed 1IK thing? Is it a laser? The lamp, I think. And you should probably put the muscle brake on it at the third tab, the DTK. DTK. Got it. Yeah, the burst is a laser. Do we need, like, infrared to see, or is it just a laser? No fucking clue. It's just a laser. The 2DP is just a lamp. Yeah. Infrared laser. Well, I guess I'll put the laser on, it can't hurt. Yeah. I mean, yeah, I don't know. Maybe a flashlight is more useful. Yeah, I'm thinking the same. The flashlight will be more useful. Yeah, that is true. I am okay. Now I gotta remove my magazines for the what do you call it? Yeah, the car. Yeah. Upgrades, people, upgrades. Mulla on rinnassa taittoperä. What's better, FMJ or JHP for the Glock? FMJ. Yeah, since they have armor.
cool metal jacket, baby. So how can we upgrade stuff? Mitä niistä? Like the AI... Me sinne Commander, me Petrokselle puhumaan ja siellä on tota... HQ, mennäkö me? Train FIA. Otetaanko me niitä? Meillä on 13 tuttuu. Joo, treinaa niitä. Se on niinku se paras tapa mun mielestä laittaa sitä rahaa. Siellä meillä ei varmaan varaa kuin yksi upgrade vaan ostaa sieltä. Parempi kuin mitään. Joo. Back. Okay. We got them AKs now. Ooh, nice. Minkä taso siinä nyt on? Do we have any ACOGs or other... No, bro. Not yet. Not yet. But very soon. Ooh. Korkee. Oh yeah, I should save the loadout now. Ne on käyttänyt syödyllä sinne. Yeah, fucking save it. No varmaan siihen asti se on niin päivitetty, koska... Ei oo niin paljon rahaa ollu. Säätänä. Now we are forced to reckon with. We can take down Salt's new. Yeah. Finally. Yeah. Yeah. This is our moment, brothers. Yeah, fucking. For the greater good. The greater good. Abso-fucking-lutely. So who's gonna keep epic speech? I don't know, who's the leader? I think that guy went over there. How do you adjust the fire mode? It's on F. And then you can adjust the zeroing with control and like mouse wheel. Oh, I was doing it with page up, page down. Yeah. Oh, I don't have that for some reason, so I'll just use control and mouse wheel. Page up, page down is the zeroing. Should be. Controlia hirrulla, kun näköjään kanssa käyttää. Mä en tiedä tota. Yeah. Joo, mä käytän itse aina sitä. Mut yeah, F or pressing 1 change the fire mode. Have. I wish we had clock 18s or 12s, 19s. Bert. What's the difference? Then full auto, baby. Well, I would love to have a high cap mag for the pistol, so I can carry one mag for every three smaller ones. Isn't 17 already like enough compared to like TT and Parrot? It should be like twice amount, twice the normal. Yeah. As the plan boss. Yeah. Fuck yes. Kumpi teistä oli bossi? Jugu on commanderi. Ai pystyykö ketään vaan pyytää noita? Joo. Ai joo. Mä luulen, että se oli vaan se commanderi, joka pystyi commanderi pyytää commanderoi juttui. Onks toi kylä meidän? Oh. Ei sinne tarvita kuin yks tyyppi sit viemään niitä. Ei sinne tuu mitään. Joku voi tulla juttu seuraks. Oh. En mä äänestää kartas mitään suplujuttua, niin... Famous shows. Aa, niin se on tossa vieressä, joo. Mikäs tää on? Aaaa! Dope. Oh, such luxury. Yeah. I don't know what the zoom on this thing is, probably 4 to 6K, but if you press N, it'll toggle the illumination of this. Sulla on yönäkökiikarit. Siis siihen tulee, siihen ne crosshairi tulee sen päälle. Niin, crosshairi. Yeah, I didn't grab a scope because we don't have unlimited scopes yet. Yeah, I'm just checking. Hei, minkä takia Zeroin uppi toimii, mutta alas ei toimi? Riippuu aseesta.
Silloin kun sä voit siis... Kyllä se menee mulla siitä 350-100 metriä. Joo, kyllä. Ja sit sen jälkeen mä nostan sitä, mutta mä saan aina laskettua sitä. Se laskeutuu ennäs alaspäin. Joo, siis se 350 metriä, se on niinku asento 1 ja... Se on niinku se defaultti ja sitten pitää niinku alaspäin laittaa sitä ainakin. Mulla pitää niinku kontrollia rulla hiirtä vetää alaspäin, niin se... Kyllä mä ainakin sitä saa rullailtua edes takas. Joo. Onks tää normaali, että tässä on niinku näin pitkä aika, että tässä on joku 250 sekuntia? On normaali. Se arpoo randomisti joo sitä aikaa välillä. Okay, what is this thing? Siis onks tää niinku joku Acein oma tää nyt, niinku tässä tää Cerotus? No. Joo. En mä oon varma siis, mitä sä meinaat siihen. Ollaan pindattuna täällä Zeroing up ja Zeroing down. On pindattu reen sillä lailla, että Control plus mouse button 4. Control plus mouse button. Cerotukset, niin se toimii vaan ylöspäin, se ei toimi alaspäin. Kuuluu semmonen naks, mutta mitään et... Yes. Että mikä tässä on ongelmana? Who is this dude in the bunker? It's the commander. Yeah. Does he have a name? Petros. Because if he dies, we lose all of our shit. Tää en tiedä mistä johtuu. Well, I mean, there's a generous window right here, so... Well, the main threat is from the beach, like, from the water, if a patrol boat comes by. Yeah, those things have quad miniguns. They have like four turrets at the back of them with people pointing them. Yeah, so we really don't want them to aggro us. Mut toimiks kun se zeroingi niinku page up page downilla kuitenkin? Toimii. Sit se on varmaan se omasta pintistä joku kiinni. Happy. Well, I'm ready. Ready for what? Any action? Inaction. Yeah. It's also funny, we only have one tent and this thing can't even fit one of us. Yeah. Can we, like, bomb an airport to damage infrastructure? We could do something, I'm not sure. I've never attacked an airbase in Antistasi. Yeah, and even the instructions warn that you don't wanna attack an airbase before you are heavily armed. Since they are, like, the heaviest places. Siinä asees musle, mikä flash hideri. Ah, semmonen pitäis. Löytyyks niitä me? Meillä on siellä yksi vai kaksi erilaista loputont. I own the DLC for this mask, sad. Oof. It is, I think it's the Apex DLC. Doomed to be COVID unsafe. Well, you can use it, you'll just get an ad. Yeah. Yeah, but I don't want to bother with the shit. There is keyboard shortcut to toggle the ad. I just have never had it on since I've... No, it's the keyboard shortcut is to go buy it. Yeah, I figured that's as much. Alright, well, I've got a little bit of a mask, I guess. Better than nothing.
Okay, the guys are coming back. The cell standing in. Let's all hide in the bunker and make them think we died. Oh yeah, because they can't see us on the map. Also, they should see the hexagon. Hello. Hey. Didn't they only leave with one car? Yes. Yes. Did you steal a car? No. We found a car. Try that salvage supply. Yeah. Oh, mä muuten katoin siitä, että miten ne toimii. Toi, sinne pitää sukeltaa hakemaan ne. Meillä ei tarvitse olla sukelluskamoja. Ja sukelluskamoja kuulemma saa siiporteista luotattu. Niissä on semmosia laatikkoja, mitä autoposteissakin. Ei mä haluan mennä sukeltaa kyllä. Mä voin mennä sukeltaa. Eikö sinä lue, että pitää olla semmoinen vene, missä on vinkki? Eikö siis noi ihan normi ribit toimii kyllä siihen, mut sit se tarvii käydä sukeltaa, että saa kiinnitettyä sen. Elikkä pitäis mennä varmaan katysmorasta katsomaan, että onks siellä. Kyllä kammusjuvas oli viimeksi ainakin. Veneitä on, mut siis ei siellä oo niitä sukelluskammoja. Ja ne on siis syvällä. Niin seaportista, niin. Aa, seaportissa joo, vittu. No. Eli Solnitz just yli. No. Meidän pitää varmaan Solnitz ottaa. Ei. Mietin, pitäisikö me ostaa mortarjat ja pitää se outposti paskaksi. Mikä niistä? Se outposti. Ei siellä ole kuin yksi outposti. Mistä kaupungissa puhutaan? Solnitz New. Mä voin ottaa. Mut kun mä en tiedä mitä semmonen maksaa. No 800. Jos mä oikein muista. Ei se paljon maksa. Muisti on mitä on. Mut se kyllä sitten niinku zeroataan aika nopeesti. Et. Joo, siis se tarvii kuskata johonkin tonne landelle, ampua siellä ja sitten lähtee vetämään. Mä oon ite vetänyt sillä, että... It says I can buy a loot box for 10 euros. Mm-hmm. Yeah, it's just an empty box you can put loot in and carry it. Se on niinku... Mä oon vetänyt sillä, että... So it's not like a... No, it's not. Mä oon vetänyt quadbikin kanssa. Mennyt asemaan, ampunut kaikki kerralla ja sitten vastannut takaisin ja pannut vittu. Juu, sillä se tarvitsisi tehdä just. Sitten mut tulee... Siviiliautolla voi helpompi, kun sit saa mentyä undercoveriin siinä takastulessakin. Kun se voi sitten yliää. So what do I do with all this money I have? You can press Y and go to player and money and donate it to the faction if you want. The greater good. That's what I've been doing. The greater good. Well, I have donated 100 euros to the faction. Yes! How much does the faction have? 14,000. Well. And $736. Joo, pitäisikö me ostaa toi semmonen mortari sitten? Jop! Sinne vois faction garageen tehdä se tila, et sen saa sinne se siinä kohtaa. Että sitä pystyy käyttämään tarvittaessa. Ai sulla oli varaa vaan ostaa. Sä oot vittu hoardannut rahaa. No mä en oo ostanut mitään. Mä oon vaan lahjoittanut rahaa factionille sitä mukaan kun tulee. Kuinka mä oon vaan kuollut. Aamuisin? 10. Okei, okay, se on ihan hyvä. We don't need another hero. Safe to look down the barrel. The shells aren't actually in there. Yep. That dish I put on the tower a while ago. Can we use that? Was it in the SUV? Oh, I don't know. I gave it to you. I don't know where you could put it. Minkä? Se dishka, mikä me otettiin sieltä outpostilta.
I don't think we took it out of the car, so it might... Ei varmaan. It's gone. No! We would have had to take it out and put it in the garage ourselves. Rislipisa totalis. No. Rislipisa totalisa saatana. Mä katoin, kun meillä kaksi diskaa on siellä. Ne oli vanhoi. No varmaan tai eli sitä toista päivisiin. Saa, mut sen voi pistää karakeattaa poiskin vaan. Tai sit käyttää tuota punaista laatikkoa. Me tehdään. Elikkä... Oli suunnitelman siis, että vieras ajaa ton johonkin tonne... Johonkin tolle alueelle tyyliin... Tonne... Mä sanoisin, että tossa on aika hyvä. Paljon toi efektiivinen range on? 2 killsaa maks. 2-4. Mä veikkaan, se on kuitenkin... Sitä mä mietin, että tossa kohtaa niin tuolta radiotornilta tyypit voi nähdä sen sitten. Niin, no sit toi on toinen. Mutta... Mä veikkaan, että sen efektiivinen range on vaan 2-4 kilsaa, kun se on vaan kevyt heiti. Kyllä se tuolta kantaa. Kyllä he tuolta ampuu. Mut se on sehän, jos toi saattaa olla vähän liian lähellä, mutta en mä kyllä usko. Tässä on sellainen 100 metriä. Näette, ei siinä näette. Niin lyhyin, niin. Pitääks tässä ottaa huomioon toi, maston korkeus. 500 metriä. Minkä korkeus? Maston korkeus. Niinku jos vihollista korkeammalta ja matamalla kuin sä ite vai? Täältä asti mediumilla on pomaa. Ja tuuli on kans, tuuli ottaa kans kiinni niihin luoteihin. Okei. Tuulen nopeuden voi kattoa kun painat. Shift K. Se tulee sinne vasempaan ylärurkkaan näkyviin. Enemmän palloista kovempi tuuli. Joo. Mä en, mitä yksi pallo mahtoo olla? Onko se joku 2 metriä sekunnissa? Tai yksi tai 2 metriä ehkä. Alright. Mitä enemmän palloja, sen enemmän tuuli. Ja se kans vaihtuu sitten, että jos sä oot jossain metsän keskellä, niin se ei näytä sitä... Se näyttää vaan sen, mitä siellä metsän keskellä sit tuulee. Että jos sä oot avoimella, niin se näkyy näyttää erilainen. Joo, kun nyt täällä on esim. Yksi pallo enää. Joo. Niin mihin sä haluut mun treimisemään? Siis tuolla on kartas. Se on vähän huono pallo. Tuolla on punaisen rinkulan sisällä on musta pallo. Johonkin siihen kohtiin. Ja sitten Solnitsiin voi. Toi. Sä voit sen jälkeen ajaa sen tyyliin tohon parkkiin. Tohon talojen taa. Ja sit juosta sinne meidän kuvaan. Mä en sä haluut, että mä tuun sinne asti vai? No, eikö se nyt sillä lailla kannattaa tehdä, että säkin tuut näihin sen sitten. Niin. Porukkaa paikalla kun voi. Jompaa kumpaa noista voi varmaan todella antaa, ja kyllä, jos me siellä päin mennään, mutta kattoo niin. Missäköhän kohta tulee pimeä? Whatever you say, boss. Ratata. We are going to flip. So are we going to attack? Barry as usual, or straight from the Vaikko se on suona, suomeksi. Sitä koeta kysyä. Niin, että ollaanko me hyökkäämässä tuota kuorilta vai nähtävästi, kun sinne pitävi. Näköjään. Mennään sieltä joo, kun se antaa hyvin suojaa. Tietenkin tunnen väri. Why can I not climb this shit? Because it doesn't like you. You have to bind. It's anti-Western. You need to bind in the configure controls and custom controls and the first use action key, and then it can use enhanced movements, climbing and jumping and vaulting. Well, it says it's assigned to space, but use action one. Yeah, use action one. I cannot say, then. Okay, well... Maybe you are not just fit enough. Yeah, I'm just not cool. Yeah. So, should we, get going? Yes. So we are taking the higher ground. You're gonna win. I have the high ground. Don't try it. Meni kaikki vaan sieltä samassa suunnassa. Joo. Ei oo tarpeeks porukkaat jakautus.
Use action 6 should also be said. It's used by the R. Hey, it's. Hes. Yes. Oh yeah. Shit. So, I just. The... The goal is let's get the box from the outpost and the box from the seaport. Okay. We're not in undercover mode. No. We will be when we get in the cars. Oh, okay. Viera, tiputa kaikki ne morkulat vaan sinne outpostille suoraan sit, koska siellä on ollut ihan saatanasti porukkaa. Niin outpostin suoraan. Joo, keskelle. Joo, keskelle vaan siihen. Kyllä se hajaan tosi lailla toimii. Joo, tuuli voi napat kiinni. No sitten se nappaa. Ei voi mitään. Mä en tiedä jos se käyttää sitä... Artillerikompiutteria. Niin, se nappaa silti. Okei, okay, no. Et ammu ainakin yksi niinku ensiksi sillä, että me voidaan vahvistaa se tippuminen. Joo, kertakenttään korjaus, eiku. Tai sit voi vaan ton tuulen peru. Tai tos tuulen northwestiin, niin pistää vaan vähän se sit tyyli se kortteli ala oikeaan nurkkaan. Lähteekö hyökkäävä osasto tällä poliisiautolla? Mä löydän itselleni sitten sopiva paikka. Voidaan ottaa poliisiautokin. Oho, pakuumme ei mahduta. Siihen menee vaan kaksi. No se ne on tyhmä. Me ei tarvii ottaa kaksi autoa kuitenkin, että me varmasti saadaan. Meillä on varmasti... Ei kun... No kyllä siellä paikan päällä löytyy autoja, millä ottaa niitä laatikoita mukaan. Näin. Ja väkistä ainakin se yksi rekka. Miksei Mortar lähde jo? Ja kuka siellä on kyydissä? Joku jäi. Get in the police car. Koska me ottaa kun taistelijaparit kuitenkin I silleen lähden. Ketä meillä on Rauttis ja Jugu, kun on medikkejä? Ei oo, mä oon ihan perus. Toxinix okay. Medic. Well, am I injured? Joo. I don't think I'm injured. I don't feel hurt. Yeah, you're fine. Jos sieni on periaatteessa johtaja, niin sit varmaan Jukun kannattaa olla sitä sienen kanssa. Tai sitten pari yttyä käyttää, niin... No, sitten vaan ihan sama. Silleen vaan nyt, että katsotaan vaan niinku toistamme perää enemmän. It still says we're not an undercover. We're in the police car. Oh, right, okay. Mut joo. Ei nyt mitenkään silleen kummammin. Kyllä mä siis aina kyselen porukalla. Niin. Mut se on vaan helpompi sitten, että se taistelee pari ilmoittaa, että joo, mun kaveri kaatu tänne näin, missä mä oon. Evakuoin jo silleen. Tarpataanko tossa mettää pitkin? Vajetaan tonne ihan sinne kunnolla vasemmalle vaan. Get the hell out of here, civilians! Sillä radiotornilla vai? Joo, so, what are we actually doing? We are going to the Solnitsny on the coast. We're taking a box from the outpost and from the seaport. Alrighty. Vieras is going to the east. He's gonna fire off 10 mortar shells into the outpost, soften it up. And after I hope he doesn't destroy the ammo park or the equipment box if it's possible. Of course. And is Grizzly gonna be with Knox? Yeah. Okay. Knox, Grizzly is your battle buddy. All right. Yeah, we take care of each other. I have a blacksmith. All right. I'll try to get into that action. Get out, boys.
So, what are you guys doing? Digging a trench. How are you doing that? No, you need an entrenching tool and do it with the ace menu. Oh, I don't have an entrenching tool. Yeah. Looks like a bunch of kids. I just looked down, you guys are just looking like playing in the dirt. Yeah, that's what it looks like. Hey, that's what I did growing up here. I didn't have anything else to do with that. Impressive entrenchment for such short notice. Yeah. I've trained a lot. Yeah. Is it effective? Yeah, it's indestructible and, well, only like 20-40 mils will go through. That's pretty good. Yeah. Okay. Scratch that trench. Okay, siirrytään lähemmäksi. Advance! Johto kärkeä. Wait, really? Ai joo. No, ai niinhän se menee. Että sä haluut tiedustelijoita ja tunnustelijoita kärkeä. I thought we were waiting for the mortar. Se on se. We're gonna go spot for the mortar. Oh, okay. So, who I'm gonna be with? Yeah. Olkaa Rauttis Ave ja vie... Rauttis Ave, olkaa te kahdesta ja sitten Jarsko liittyy teidän joukkoon, kun se saapuu. Okay. Wait, so why did you do the entrenchments if we're just leaving? Because we're gonna have to leave at some point. If we have to leave in a hurry, we have some cover there. Me edetään spottaus etäisyydellä. Tämä on selvä. Havaitsi meitä, ne lähti liikkeelle. Kaivetaan tän vähän trenchiä tähän kallioille ekaksi. Those guys are. There's a guy going prone down there. Does that mean he sees something? They're no. Just patrolling. The AI is an AI. It does a bunch of stupid shit. Why would he this prone for no reason? Because they're AI. The AI is stupid. Simple as that. There's a guy on a. Do you see that guy in like the MG tower? There's several. There's like three or four in the. There's three right behind the rusted silos, and in the seaport there's two. And they haven't rebuilt the other one that we destroyed last time. Soldier. Vasemmal ääni. Yep. Oh. Rock and roll. Okei, mortari voi ampua sit sen yhden testilaukauksen. Joo, mä pidän sitä silmällä, mä voin. What's the range on that down there? 300 meters. 300 to the outpost, 500 keskellä to the outpost. No shit. Good hit.
Yeah, I reckon se that... Se toinen torni tuhoutui kans siellä, missä se niin. Lentoks se tonne... Seaportiinkin? Okei. Okay. Good effect on target. Jep. Sä voit melkein jopa ehkä edetäkin, tai harkita joo, sitä. Joo, me kannattaa edetä tosta Eastin puolelta. Joo. Me otetaan pointti. Okay. Noxin kaa, yeah. Nox, advance east with Grizzly. Yeah, let's go. We should take it super slow from 3 to G. Sit kun pääset vieras tänne, niin tota, hakeudu Ave ja Rautiksi seuraa. Selkeä. Onks mä kans eteniä porukas vai? Tuu tota, mennään kaikki tässä niitten peräs, mut noin joo menee kärjessä. Se... Yes. Se Nortin seaportin disko on sit ehjeviä. Disko firing. Okei, okay, alamäkeä nyt sit vauhdilla. Tää tähän alamäkeä vielä houtaan nyt. Max, there's a guy in the smoke. Oh! On the right. Yeah, on the rails, on the rails. Ow! Ah! Rautis sai puolen tosina osumia. Nää savut vaan, meillä on mikään kiire. Eikä mä menen Averatin ja kenen muun kanssa? Rautiks? Averat ja Rautis. Okei. Okay. Rautis on lievästi paskana näköjään. Joo, mä just paikkasin torsu. Otetaan nopeisen pindin, mua ärsyttää toi vitu foldi. Missäköhän se on? Ace weapons. Ei. Toinen base. Mä näköjään vuodan, niin kattoinko joku laittaa vaikka torniketin muuhun? Joo, mä, se on torso. Onks vieras jotain? Sen
default juttu on tossa RHSn menuvalikossa. Okei, okay, joo, yes. Joo, sä oot nyt ok. Pilot disco ampuu nyt sieltä T-portilta. Nyt saadaan Knoxi takas. Wakey wakey. Okei. Okay. You next. Ow. Okay, should I banish myself? You're good. Just put some morphine in yourself. Okay. That should be good. Yes, sir. Vieras ave rautis, edekkää sinne nordistiin niihin ekoille. Rautis on paikassa. Talojen takana. Nordis menee. Niihin ekoille muurilla. Who the fuck no, shot me? I'm so pissed. Oli someone from the silo. But it's... Tarviks kukaan muu medikaali? En usko, nyt ei varmaan. Mikä suoraan sinne norttiin päin vaan. Taloilla liikkuu, porukkaa sit suoraan nortis porukkaa. Kuitti, rauttis valmis. Couple civilians coming this way. Nortis mäeltä on, ei ku westis mäeltä on. Tää on loppukin vaan sanoo, että muista perään. Tässä mun vieressä. Kuuluu raskas ajoneuvo Sautista päin. Sautiisis. Etäinen vie toistaiseksi. Okei, okay, siirrytään tuonne isti puolelle vaan rataa sitten. Nois, shota. Siirtykää vaan niin nopeasti kun pääset tänne isti puolelle junaraiteille. Tässä on vihun medikki, siltä saa medikaalikamaa. Me ei tarvitse niinku liikkua nyt oikeesti sitä. Nyt ei luuttailla. Ennen kuin se raskas juttu tulee tähän perästä. Aika dais. Down. Tippu. Ave, tuu sisään. Jop. Missä se vittu folder nyt on? Täällä. I think this Dishka got like destroyed in the bombing, I think. If you can't interact with it, yeah. Täällä on kaksi tykkiä. Done. Se Dishka on hiljainen. Pitää hakea se C-portin laatikko vielä. Medic. Tulos. Nyt noksi menee. Tuolla joo. Oh no.
Okei, sit me tarvitsi edetä Northiin sinne Seaporttiin. Jos näette jonkun auton, mihin mahtuu laatikkokyytiin, niin napakkaa. Jos mahtuu pakettiauto 2. 3. Ai, no. Sitten pakettiauto voisi sieltä tuoda vähemmäksi. Tän oranssi vai? Joo. Ok, mä tuon. Mennään tonne Eastin puolelle tätä tietoa. Okei. Truck is providing cover now. Knoxio täällä. Joo, tos, juu. Disco. Tippu. Mee vaan, mä tulen. Duska down. Se oli se down jo. Oliko se vaan tajuissa sitten tyyppisen? Oli se varmaan, vissi. Tai se oli ennenkin tykis. By the... Hey, the bushes. North along the road, by the truck. Yeah, come on, Knox, I'll cover. Halfway down. One clap down from the disco tower to the northeast. Rakennuksen toisessa kerroksessa vihollisia. Knox, what you said? One was climbing down from the tower to the northeast. Or like the far north from here. Copy. Can I throw a grenade to that window? I got the guy from inside. Oh, never mind. Might be more, but I didn't see any. Rauttis tuu vaan pakunkaan. Okei. No, vittu. Mitä vittu? Joo, ajan vaan Rauttis tänne norttipuolelle, sitä isoa taloa. No, ok. Juu. Arma tapahtui. Laatikko olla sieltä. Rannalle. Tuolla on North West puolella rekka. Voi katsoa. Miksei se unloadaa sitä laatikkoa? Se unloadaa sitä laatikkoa tonne mitä maan sisälle. Oi vittu. Miksi sä luotit laituriin armassa? No, saadaan tää laatikko ainakin sit. Commanderi pystyy käyttää Zeusia. Pystyy vai? Mitä? Kontrolli. Ei ainakaan mulla onnistu. So are we loading into this truck? Yes. Ah, nyt se tulee sieltä pihalle. Aika hitaasti. Oh, nice, se onnistu. Ajakaa se tähän lähelle, mut älkää koskaan tähän laituriin. Mä luulin, että mä otin se sieltä pihalle, mut ensin näköjään. Mä otan täältä karkostyyreboksi. No ei kukaan aja sitä.
Ennäköjään. Ready? I put the RPG into the truck. Okei. Okay. Ostakaa joku se auto. Tähän auto. Docs, can you use the scroll wheel to load it in the near the box? You can do it. Can you fight? Okay, the truck is... But what did you want me to load? It's done, never mind. I don't know who did okay. it. Ave, onks sulla paljon tilaa repus? Kuorin yläpuolelta on muutenkin verran. Hei, jos mahdutte, niin tulkaa tähän autoon. Koit kattoo tosta valkoisesta boksista se AK sinne reppuun. Jollei mahu, niin anna olla. Well, should we take the disco on the tower here? Nah, we have two of those in the base. We got reinforcements coming in, so we need to leave. Alright, well, my stamina's really low, so I'm coming. Oh shit, something shot me. No, hyvä. Ok, häivytä. Coming. Docs, get in the car. Full retreat. The rest of us, let's find another car. There was a police car over here. Edetkää sitä rantaa pitkin sit tää on. There's a helicopter coming north. Mitä? Yeah, let's fucking grab the car and let's go. If anyone falls down, he gets left behind. Please say it's working. Yeah, yeah, working. Come on, come on. Ah, fuck, not anymore, probably. There's a... Is it red? Yeah, get out, get out, get out. Get out, get out. We're gonna take it. We need to get into troop transport in the T crossing, in the T intersection. Keep moving. Rannikolla vihollisen Uraali. Täällä tuli UATSI vastaan, kun oltiin menossa hakemaan sitä mortariautoa, me käännetään takas. Vähän samaa aikaa. Joo, meidän pitää mennä tonne. Tasoristeyksessä on paljon vihollista. Kotta stamina ottakaa suojaa näistä puista varmaan vuoksi. Tässä on oikeaan. Muhu osu. Laiturilla. Ei silmi. Ei kans silmi. Ah, fuck. Tuosi jalka. Pitää paikata. Hei toi... Sisämaahan päin risteyksellä, niin siellä oli ainakin nelipaikkainen toi Skoda. Joo, ja siellä oli oranssi rekkakin, mut siinä oli siviilikuski. Se on kuollut, mut siihen ei mahduta. Joo. Kaikki. Joo, kolme siihen taittaa mahtua. Niin tulee sieltä rannikosta tai satamasta. Joo, mä näin, se meni just pois. Kaksi tyyppiä, ottakaa mönkiä. No, mä ja Ave. Okei, me haetaan Grizzly kanssa sit joku toinen ajoneuvo. Painukaa vittuu täältä. Vetäkää offroadiin. Tuolla on, joo mä näen, tuolla on tuo resurssi, että mennään sinne. Pääseks sä rahoittis tolle mönkiälle?
jos se hittii, mä käyn kattoo, jos mä saa otan tuossa. Se ne on tossa. Lastaa rauttis kyytiin. Rauttis on. Jes, hyvä. Ska. Noniin. Ja sit mennään. Back kyytiin. Jes, yeah. Kyytis. Paikkaa joku rautisti ave tai hoidon. Joo, mä hoidan. Muistitte, että siinä edessä päin. Siellä on vihollisia, mennään offroadin. Kiipee. Onko ajoneuvo? Vittu tolppa. Okei, jatkakaa vaan matkaa. Joo, en pahasti mä käynyt. Rauttiksenkin pitäis tossa nyt heräillä pikkuhiljaa. Mikäs ave-tilanne? Entähän te vedä niitä vihollisia siellä vatsmosti vaan? Se on vaan kaksi tyyppiä kiikareitten kanssa. Että saikka siinä jäi PKP. En oo varma. Jos se watchpost tuhoutuu, niin se on kuljettajan syy. Tää on sit mun syy. I got a surprise for everyone once we get back to base. I'm scared. Don't be. There's no reason to be. On the contrary. Is it a tank? Well, not yet. No, I'm really scared. Ow! Mulle se on vaan joku paskaproppi, mikä ei kipeä kiinnosta. Okei, nyt täytyy kyllä niinku miettiä, että kuinka kauan mun mikki olla kuinka kauan mutella. Sen jälkeen kun sä sanoit, että sä meet kattoo saaks sä rauttikseen ylös. No ei sit sen kauempaa ehkä. En mä tees ihan mielettömästä, mutta sanoin vaan tossa, että mä oon stabiili ja sit mä äsken kritisoin tätä ajamista. Tajusin, että mun mikki on muuta. Breh. Saatana. Jos oltais... No, puol minsaa, niin oltais kaik mais. Jää, nyt te otit tätä makea vissiin. Mä vaan se, kun me ollaan mustelmilla kaikki. Nee. No niin, mitäs me saatiin siitä autosta? Märkäpukuja. Alright, what's the ja surprise? Muuta? Reiterate. Re.
Siellä oli kauheat läjät erinäisiä. One, two, that, that, and that. Tähtäimi vai? Yeah. Nyt vielä... Joo, yes. nyt kun tuo... Nice. Nyt kun tuo yksi vielä tosta menee, niin sit on loputtomia. What is it? Good job! Got unlimited sights for the AKs. Ei. Ei oo vielä. Yksi tattee vielä. Joo, sit kun se siirtyy sieltä vielä. Mä se on siirtynyt jo. Are we just waiting for it to update? Oh, it says 24. Mm-hmm. Did someone take one? I didn't. Oh, well. What the fuck? We are almost there, so... Fuck! Ne on niitä yli yleisimpiä, että niillä on aika nopeasti. Either way, good job. Good job, yes. Yes. Tai ainakin yes. Yhtä yleisimmistä. Yeah. Se muuta. Se vitun foldi. Vitulta pääsee eroon tästä. Haluuks sä vieras käydä undercoverina hakee sen auton sieltä? Joo. Otetaan ihan siviililoudalla. Grizzly. Se on se pause-menu ja sitten siinä pause. Joo, siis mä löysin sen, mutta mitä vittu mä saan sen vittu. Vai se on se web interaction. Jaa, tos. Mut kun mä aloin sen pindin pois, se pisi vittu. Niin joo, tuo Perst 1 IK, niin se oli loputon jo valmiiksi. No, user action 20, sitä on pindattu. No niin. Ja mikä on loputon? Tuo Perst 1 IK. Mä näköjään otin turhaa semse. Meillä oli se loputon jo valmiiksi. Mitä? Mennään hakemaan se sun mortari. Mm. Ota siviililoudan. Mutta DTK3, se... Se... Ei muscle break, ne... On mä, tarveeksi siviili. Joo, mä otin yhden niitä. Vittu saikka. Niin harmittaa kans, kun jäi se yksi PKP sieltä, kun... Mä koitin sitä napa... Joo, koitin sitä napaat siitä, niin sitten naps! No, pienä ajan päästä avehona, et juu, rauttis maassa. Joo, ei kannata käydä ahdeeksi. No kun mä meinasinkin, että mä otan pelkän sen aseen, kun tää AK meillä on loputon, ja sit, niin just kun mä pääsen siihen viereen, niin naps! Jaha. Et... Mä kattonutkaan, mitä kaikki herkkuu tänne on nyt tullut. Moni hotstas ottaa tommonen skari tai asfali. Mä löysin myös yhden mikrodakri ja perusdakri. We're gonna go with vieras to get the mortar car. To retrieve it? Okay. Yeah, just go get it. Mä pääsen siviiliksi, saatana. Miks pääsen? Okay, well, should just be an easy mission with no trouble. Don't think sen 60-kin? No ei sun välttämättä tarvii, jos... Kun mä voin olla se, joka ottaa sen auton kyllä sen kanssa. No sitten mä ajan. Should I be wearing civ clothes? Nah, it's just... I'm just wearing them so that I can get out of the car and still stay undercover. Okay, well I'll just stay here, be very unsuspicious. The Italian favorite. Niin joo, ja mulla oli tosiaan yksi UMP TS backpacki. Nyt meillä on niitä kolttoista. Soldier of Fortune ja Jurassic Park. Pas 12, se rakkaus lähti niistä. Vittu, sit kun löytää vielä yhden noita PKAS. Wait a minute. Tää on väärä loadout. Dari. Seuraavaksi isketään. Pitäisikö toi college vallottaa seuraavalla operaatiolla? Ja kannattaako meidän vielä niinku vallottaa, kun me ei,
meillä ei ole kuitenkaan niinku varustusta sit sen pitämiseen, kun sieltä tulee sit ihan jäätävä välli porukkaa, helikoptereita ja näin poispäin. Et pitäis olla antien erikin sitten riittosasti. Tai ainakin yksi tai kaksi jotain duskaa siellä sitä varten. Ja kun kyllä me siis saatais vallotettua, mut sitten saadaan me pidettyä, niin se on niinku... Niin sitä just, et just joku duska, niin sillä saa helposti verretty pari kopteria alas. Toi seuraavaksi olisi sitten, jos haluu noita tehtäviä tehdä, niin city supplysia ja refugeeta. Mä en edes näe niitä, ehkä mä relokkaan. No refugee olis kyllä taas hauska. Täällä oli saa porukkaa, mut... Jaa, se on tuolla. Olisi periaatteessa sillä, että menee kahdella autolla. Osa jää tohon Dolinaan tekee city supplysia, muut menee hakee refugeen. Juu. Joo, kun siellä on vaan tyyli puolen tusina pollareja. Ne nyt ei oo mitään. Joo, ja molempia jo niinku ainakin about puoli tuntia aikaa, toiseen vähän ylikin. Niin. Mä käyn nyt tupakilla. Joo. Ai. Yo. Oh jeez. fuck. I got this burnt out car still here. Indeed. That is my car. Hey, son. Ampumassa rikoksia. Voisit ottaa morkula ulos sieltä ennen kuin laitat sen karakeen. Ei se osu. No se oli turha reissu. Täh? Häh? No, mitä vittua? Aa, se on niin se on se sinne taakse laitettu eikä ees menu. Niin, mä katoinkin. Lähti undercoverit sen takia, kun toi, se oli vaan se jollain, kun ees mennä. Severe conclusion. Minun auto, minun auto. Kenen auto? Grizzly varmaan, otetaan silleen. Ei se oo kenenkään, se näkee rekkakarissa. Niinku se on pöllitty auto. Nyt se on mun. Mitä vittua? Ei se ollu sun, kun se oli. Ei niin. Mikkas toi? Boy stole my car. That I was about to steal myself. So Jugu was thinking about that we split up for the refugees and city supplies. Ei se mua tuntu. Mä Jugu kanssa city supplies tekemään. Ei se kummiskaan. Se ei oo meidän kylä. Ei ni. Instel sen nimi sinne. Ja se sama kyllä, missä mä kävin yhden miehen sotaa, niin poliisia vastaan. Let's go deliver supplies. What is the... Tota pakettiauto. Siellä mahtuu enemmän kuin yksi. Sinne takalukkoon. Voi tupenkin, mä oon takalukkoon. Voi. Ei siihen pääse takalukkoon. Se on karkovarianti. Tuleeks joku muu koskaan City Supplyssä? Kun mun täytyy Cityä ajaa sinne sitten. Voi se sitten tietysti. Nappaa siitä joku koskeksi. Tää offroadi lähtee City Supplyssä sinne vai? Joo, ja noin pakko. Okei, en pystyä jää pakko.
sit se vieras voi ite ajaa. Ei sitten. Mä haluan ajaa. Kuppi on tyhjä. Niin melkein. Can I play with the cool guys? Ei taas siellä Solnitsin läpi vaan. Eli siis en ole groupissa niin. Joku join tosta. Päästä plus Solnitsin, eh. No sit kun tuo Jugu tulee tosta tupakilta, niin... Refugetto tuo. Speak of the devil. Kai me kolsit mennään refuge, tano sillä mä niinku ymmärsin. Joo. Siellä kävelee poliisi. Tuli. Niin varmistetaan nyt vielä, että menek tee hoitaa suplaisse. Joo. Asia piffe. Lainatko sen musiikin pois radiosta? Let's go liberate our brothers. Jep. Meillä on oikein... Napataan joku toinen auto siinä matkalla. Saanko me kaikki tähän? Jos se toimii. Ei tää on kaksi paikkana. Ja pitäis näistä on nyt tullut kaksi paikkasia. Ei mä paskaa. Tää on varmaan joku herro-variaatio. Mä arstaa toi hiiri, mut kun mä haluun pitää windowedin frameit. No, meillä on kyllä hynää ostaa offroadi. Joo, tai tuossa toi uatsi diskalle. Vaikka. Mä voin uhraa vähän omaa rahaa uatsiin. Joku offroadi siis. Okei. Noh, kai mä sit aja. Okei, eli... joo. Mennäänkö me niinku tos samaan reittiin kuin nuo toisekin? Joo, mennään vaan. Okei. Elikkä kaupungis Vassel... Joo, mä ajatan kyllä esiin. Okei, me lähetti. Tee-dee-tee-dee-tee-dee-tee-dee-tee. Ei, jaa joo, ei ne kuule enää meitä tältä matkalta. Näköhän toi paljon paha. Onkohan siinä edelleen paljon paha? Joo. Voi jo... Muutama noin patchpostei. Ei ollu vielä tästä. Mä pääsen eskaan kuuli. Kuuli on kopauksen tuolta. Vai mennäänkö me tuolta kylässä Solnitsessa vai? Niin mäkin meinasin, et... Se on lyhyen Mä käyn nyt jo silleen aikasin. Joo.
No, vai... Joo, mä luulen, että me mennään tätä kautta. Mähän sanoin, että ei siitä vielä. Vittu. Mennään täältä ihan sama. Joo. Poikkaistaan tosta yhdestä käännöksestä offroadiin vähän ja... Sitten voidaan siitäkin ehkä vetää vähän offroadia jonnekin tonne, mistä me ei ehkä nähdä. No vai? Joo, pääsee offroadia aika hyvin. Vaikka vähän vasemmalle, niin on loivempaa näkee. Joo. Kyllä tää jaksaa vääntää tommoja yli suoraan. Joo, ei oo mitään. 2 kilsaa tunnis. Toisi se oli teit sitä modis tai Arma 2. Juu. Oho, me... Au! No, ei mitään, että auto toimii edelleen. Vittu, koitteko ne ampujalla GL vai? Eikö tänne 2 partioa, mikä tänne päin oli tulossa? Nyt se ei autos. Tää? Grizzly tippu. Tää? Vittu! Oh, oh, vittu! Turn a west at bearing 300 along the tree line. Joo, mä oon ihan ulkoa. Mä pääsen tästä ylös. No ne, joo. Meil tuli vähän niinku vastaanottokomitea. Meidän täytyy nyt etsiä vielä Grizzly. Mä oon. Pääseekö se ulos vai? Pääsin torjumaan vihollisen. Lähdö, aika. Time to leave. Partio kävelee sitten tästä. Täältä meiltä päin. Dolinaa kohti. Joo, mä ajattelin niitä ohi, me oltiin valmiit niitä varten. Ei vaan ajateltu, että ajatte suoraan niitä päin. Oletko sitä menossa refugee evakiin? Ollaan vissiin tai oltiin. Miks ette oo enää? Otetaan Grizzly tuolta. Joo. Käydään nappaas Grizzly kyytiin. Vierastu tänne päin vaan. Missä se on? Päättelen tästä vastauksen hitaudesta, et siellä on ongelma. Aika tos mä löydän siis kopen nopein joltain näiltä äijiltä. Aika... Saitteks te hoideltua ne 2 partioa sieltä kuitenkin vai? Juu. Osa partiosta. No niin, tässä on viimeinen. Jees, mennään vaan sitten. Okei, okay, joo. Ootteks te hengis vie? Joo, ajattelin siellä partio. Onneks en oo värisokkee. Ai
matka jatkuu, me mennään asemiin. Jompikumpi tästä eteenpäin tästä autosta, et nouskaa ylös. Näkyvyydet täältä lasitakaa jo parhaat. No niinhän sä poiki. No sitä muistelinkin, millään sä nyt tapahtu. Jos on tuulilasi paskana, niin sä voit niinku hävittää sen aceil. Laitaanpa tonne ylemmälle. Laitaan vaan. Place for impact, rikon aitaa vähän. Joo. Onks meillä jotain tyyppejä Sautis Orlovetsis vai onks ne vihollisia? Mä oon määllä, Sautis. Okei, dok. Ave tarvis täällä hiiliä aika pahasti. Medikki. Kuitti, mä tuun heti kun mä saan Rautliksen paikalle. Jes, mä tuun nyt. Vähän savuu tohon noin suojaksi tällä niinku mä juoksen tonne. Joku saatana laksat. I can't throw my grenade for some reason, it's not showing up. Do you have guys? Leivotaan nää kompaudit tästä. Joo. Joo, täällä on joku. Joo. Mä en kuule noin sun laukauksia. Aijaa. Joo, mulla on tässä koko Antistasi-aikan ollut tää. Mulla on JSRS päällä, ehkä se johtuu siitä. Mille sulla on jotenkin sitä? Joo, on se mulla pää. No en tiedä sit mikä homma. Joo, ihme paskaa. Mä oon vähän inconvenient. Lievästä. Ainut. Kaksi.
Jonkinlainen ajoneuvo vestys. Vittu jumissa. Millä ei löydy saada tuot alas? Gimme that. Hei, miten... Mitä vittua? What the fuck? Just teleported me over. So, are they just broken? Greetings. Yo. Solid copy. So, I successfully killed a guy using rocket roll mode. Nice. Taken fire east. Tuhoa kohde. Api. Sotilaita pusikossa. Ottais jos mä oon vähän autiolla. There's a military patrol coming from 145. Wilco. From the forest. No can do. Copy. They're open. Solid copy. Oh. Okay. Copy. Copy that. Oh, hello, climb over this shitty little fence. Copy. Avemaas. Se on kuollut se yksi. I think he's dead. Päähän. Kato tässä. Meillä on se yks selviä jäne. Ja täällä on joku maas. Joo. Niin ave. Hei, lähtekää Paale. Joku nuo ajamaan tota... Kyllä vähän paskat, kun mä en ihan aina. Tää voi lähteä. Vanna CPR. Joo. Tää on vähän vierottavaa lupaa. Looks clean. I see a dog. Mikä vieraan tilanne? Kaikki kunnossa. Ota nepineen. Mikä joku on tilanne? Aika paljon asioita ongelman ja ei oo kunnossa. Are the dogs military? Should I shoot it? Yes. They don't do anything if you don't shoot them. Unless, like, they take away your undercover, but that's about it. It was the enemy. You're a horrible person. Huh. Do you, but you must have survived. Sounds like you would be a perfect member of the ADF. Siitä jää tänne. Ja kuka muu siellä vielä? Knoksi. Get in! Or stay behind. I watch front, you look behind.
Yeah, if you haven't noticed, Knox, there in the self-interaction there is refill magazine and unload magazine. I haven't ever had ammo troubles, but if I do, that's good to know it's there. If you have identical bullets, you can unload some mags and likewise refill compatible ones. It works. Right. It's fairly easy. You simply point to the mag you want and which one you wanna process. And if it says hold enter to blah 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 magazine, then you hold it until it's done. Okay, well, cool, thank you. You can sorta cancel it by simply tapping the enter instead of holding it. We used to use the Ace, the system from Ace, but we switched to Green Mag, and it does that. And luckily, it makes a sound for every bullet, so that's easy to know. And likewise, since we can do that, if you have empty mags, you can't refill or otherwise are taking space, then simply throw them away. Onks tää quip lindaava vieras? Todella, pitää ne ampua edessä oleva ajoneuvo. Entäs tää pislavalo? Se valon positio niin lakaa niin saatana, sit sattuu sit päähän oikein. Mielenkiintoista. Pitää ne ampua se, joka pitää sitä. Joo, sen takia mä en piräkkää sitä tuo päällä, ellei tartsa. So, let's see. I think we already had Infinite VMX Flashlight Black, but... The site says 25, but it's not infinite yet. Yeah, I put the last one in. Okay. I also found an XPS3. It's PQAS tähtäimiä. It's infinite now. What is? Yeah. The good sight. OEK. It's handy. Yeah. Best sight. Yeah, that's a very good basic sight. Not basic. A good red dot. Say that. It doesn't let you zero though. No, it's static. Oh man, look at this site. This is fucking amazing. It even lets you zero it out. Oh wow, it's quite magnificent and reliable. It's even pretty open site. Mm. Yeah, you have all the view around it. You can see everything. Yeah. You can see it in the future. Still use the iron sights with the... Excuse me, what the fuck the hell did it do? Ah, joo, se on se. Niin. Se erepukee. Randomia ikinä saatan vaihdosti jostain. Nukutaanko me yön ylitte vai mennäänkö ajatopsiin? Wait, can you put that sight on the pistol? No, it doesn't work, okay. No. Se olis kyllä mielenkiintoinen. Joo. Vai vittu, mulla on vaan yksi lipas, mitä helvettiä pojat.
taskuissa. Oh fuck yes. I'm to sleep, boss. Ai, mulla on tyhjä lippa edetä. Mahdutaanko me sinne kahdestaan? Aille, yeah. Joo, kyllä sopusia antaa musiikkaa vaan. Tässä on hyvä. Joo. We rest for some lämmittää. Lämmitetään toisiimme. Oh! Time to go. Time to fuck off. Mä lukee vieläkin, että toi on tekemättä toi city supplies, mitä se menitte tekee. No, ei se mitään. What happens if you die at the base? Then you die at the base. Then you respawn at the base. You don't go to heaven. You go to fuck what the man. Yo. You go to what the fuck. Basically. I'm ready. What are we doing though? Paskasti. Everyone just keeps asking what we are doing, not how we are doing. Alright, I'm gonna get rid of these grenades since I don't use them and they just take up space. Okay. Yeah, that's easy, just press G. The only way you use them is to bomb friendlies. It happened one time. Only yeah. One time. So that. You took out like three of us. Olisi kyllä mua ottanut. Yeah, but you were down. You were wounded at that moment. Probably got some shrapnel. Ehkä. I don't know what you're talking about. I think I'm gonna go eat something. I will come back as cool. I probably have to go as well. I could actually go myself to sleep as well. What does your clock say? Mine? Yes, yours. 4:10 p.m. Anna. Mine says 11:10. 8 p.m. Yeah. Well, I have work to do, so. Yeah. Oh well. Yeah. Good luck. See ya. Greater good. Greater good. The greater good. The worst good. Kustoista. Joo, mä käyn safkaassa ainakin, mä tuun ehkä takas sen jälkeen. Joo. Mä menen kyllä tutimaan. Okay. Yes, mä voisin ehkä mennä vähän lentelemään. Kiitoksia peleistä. Joo, yeah, no. Kai sitä servut vois lähtee siksi aikaa, ettei täyttänyt pyörimään. No, meitä on kolme täällä. Meinaisko vieras pelaa vielä? En kai. Eikö? Okei. Okay. Sit varmaan lopettaa. Joo. Moro. Channel switched.